NHL26 hutti jatkuu 3. päivää. Mä oon tällä hetkellä 13-0 rekordilla online-pelissä. Mä en ole vielä hävinnyt NHL26, joten tästä on hyvä jatkaa. Toivottavasti tänään voittoputki jatkuu ja katsotaan, onko vielä haastajia. Mutta nyt on tullut muutamia muutoksia joukkueeseen tässä viime striimin jälkeen, eilisen jälkeen. Nimittäin tänä aamuna mä heräsin, sit mä olin silleen, että vitsi, mulla on paljon noit 83 ikonikortteja. Ja 5 83 tämmöisellä ikonikortilla, Marlo on tämmönen ikonikortti esimerkiksi, sai 87 tämmöisen master-ikoni, joten mä tein Joe Tortoni. Torton piti tehdä jengiä, torttu. Shanahan lähti jengistä, se kypärätön äijä mun kakkoskentästä lähti jengistä, mä en muista sen nimeä. Ja niin, Torton on jengissä. Ja sitten, mä ostin 19 tonnilla Patrick Marleaun storesta. Mullahan oli semmonen 20 000 kolikkoa. 88 nopeus näyttää tosi hyvältä. Yleensä tämmöiset pitkät, just 188, 191 senttinen nopea, ja nämä on niinku mun ideaali pelaajatyyppejä NHL. Siis sit kun mä tein Tortonin, mä ajattelin, että vitsi mikä fiilis laittaa oikeasti Torton ja Marleau samaan kenttään. Joo, ei ole mitään San Jose ketjukemioita tällä hetkellä täällä ketjuyhdistelmissä, että mä en saa mitään plussaa, vaikka mulla onkin nää, mutta olisi siis silti tosi jees. Ja Patrick Laine siihen kylkeen ollut ylivoimainen joukkueen pistettyykki, maalitykki. Niin ai että tää kenttä sytyttää mua. Laine, Torton, Marleau, tästä pitäisi tulla plussaa. Ihan oikeasti. Mutta ei tullut. Totta kai nyt jämäkentät sit vähän huono, niin kun mä jouduin niitä mun ikoneet ottaa pois täältä jengistä. 3 on Duck, Matthews, Näslund esimerkiksi. Näslund nyt on ihan hyvä. Mutta Duck ja Matthews overallinsa nähdä, niin on pelannut niinku ihan käsittämättömän hyvin. Niin luotetaan siihen. Ja tältä näyttää jengi. Sitten mä lisäsin Michael Jordanin tänne pakistoon. Ei ole niinku koripallon goat. Tai itse asiassa LeBron on GOAT, mutta toinen GOAT, Michael Jordan. Siellä niin ja joo, muuten jengi näyttää samalta. Ai niin, ja hei, mä ostin kanssa Leo Carsonin. Maksoi 15 tonnia marketista. Mä myin vähän noita kortteja, mitä mulla oli. Ja siis tosiaan ostin Carsonin ja Marleaun marketista. Eli Killorni on nyt upgradeattu Carsoniin, koska tää Anaheim-kenttä saa +2 ja nyt mä sain paremman tohon noin. Alright. Eli tolla mennään. Ja tosiaan mä oon myynyt vähän myynyt pelaajia, jolla mä oon saanut kolikoita, niin mulla on nyt jäi vielä 13 tonnia massia. Eli mä lopetin eilen, mulla oli 20 000 kolikkoa, niin tosiaan ostin Marleaun Carsonin, sinne meni 35 tonnia, mulla on silti vielä 13 tonnia massia. Eli mä en oikein tiedä, mihin käyttää seuraavaksi. Ehkä mä säästän taas. Yksi mun idea oli, että siis kentällä Kanada, Ruotsi, Washington saisi +1 kokonaisuuskentän. Eli mä voisin periaatteessa laittaa Näslundin, Tortonin ja sit ostaa Wrightin Washingtonin laiturin. Ja Gartner ja Oates oli 2 semmoista, ketä mä kattelin esimerkiksi. Oatesin mä saisin vaikka heti, mutta mä haluan kokeilla tätä Marleau Torton lainekenttää, koska tää on ihan sairas. Ehkä tää oli virhe ostaa Marleau, mutta Torton Marleau, siinä on jotenkin fiilistä mulle. Mut jes, mennään saman tien pelaamaan. Siinä oli tiimin muutokset ja eikä tässä sitten enempää, että katsotaan kuinka kauan se voittoputki jatkuu. Joo, mä mietin siis tosi pitkään, että otaks mä Federovin vai ton Tortonin. Siis todella pitkään. Federov oli ehkä niinku lappuna parempi, mutta sit mä mietin niinku sitä, että mä tykkään noista isoista pelaajista yleensä, niillä voi suojaa, ja sit noi kemiahommat nytte. Kun toi Torton Kanada, niin sitä voi käyttää paljon enemmän noihin ketjuboosteihin sit niinku tulevaisuudessa. Tai nyt ainakin tällä seasonilla. Että siinä oli niinku se visio siinä, mutta mä ehkä tuun katusta, katsotaan mikä meininki. Mä kyllä uskon, että Torton suorittaa. Fiiliskorteillahan tossa kuuluisikin pelata. Nimenomaan, siis Marleau Torton. Mä ehkä vähän innostuin siitä Marleau Torton ideasta. Kun mä katsoin, kuinka halpa Marleau oli marketissa. Mä olin vähän sillä, että ei vitsi, kun mä niinku tieks. Mutta hei, yksi juttu vielä. No itse asiassa katsotaan sitä peliä ja mennään vaan pelaamaan. Kakku tämmönen iso seteli. Iso seteli. Kepe, kiitos 6 eurosta. Kamo. Iso 6 euro seteli. Kuka on maalissa? Olaf Kölsik, ollut aivan käsittämätön kaveri. Siis mä olisin hävinnyt eilen yhden pelin ilman Kölsikkiä. Tasoitin 4 sekuntia ennen loppuun. Peli meni jatkoajalle ja Kölsik dominoi.
Onko joku tietty haaste joukkueessa, esim. Puolet suomalaisia? Ei ole tänä vuonna hutis mitään haasteita. Noin niin mielenkiintoisia nuo uudet kemiasysteemit ja kaikki. Ja ehkä niinku viime vuonna mua rupesi enemmän ärsyttää huttia, mä lopetin sen tosi ajoissa, koska mulla oli aina joku haaste, aina joku ekstra idea siinä. Ja sit mun jengit oli ihan paskaa. Ja sit kun on paskaa jengiä, hävii enemmän ja sit mä suutun ja se ei ollut parempi tällä, että mulla on ihan niinku täydet ohjat tässä jengissä, mutta sit ne haasteet, mitä nyt on hutis tänä vuonna, on ne tiistain rangaistusruletit. Joka tiistai siis huttilive, missä on rangaistusruletti. Niin siellä tulee olemaan IRL-rangaistuksia, sit jotain korttirangaistuksia, jotain pikamyyntijuttuja ja tämmösiä. Ne tiistain livet sit tulee olemaan niitä haastestriimejä. Kakku tämmönen iso seteli. Iso seteli. Kiitos paljon Rudi 200 eurosta. Iso kiitos. Jimi Rönkköse sanoi, come on! Onko rangaistusruletissa eri tiimi? Sama tiimi. Sehän onkin, kato tiistaisin rangaistusruletissa. Mä luulen, että joka tiistai tulee ainakin yksi vaihtoehto ole pelaajan pikamyyntiruletti. Tai niinku pelaajan pikamyynti. Niin kato, kun sieltä napsahtaa tommoset selänteet ja torttonit ja nää, niin sit ei nappaa ihan. Hei, missä mun pelit on? No niin, sieltä löytyy. Se voi olla, kun mä oon nyt noussut vähän näitä. Oliks mä nyt hopea 3 tällä hetkellä? Mä oon tosi lähellä sitä kultaränkkiä. Tähän etsii aina samasta ränkistä sunkaan vihuja, niin. Rupeaa olemaan vähän vaikeampi etsiä niinku vastustajia, jotka on samassa rankissa, koska pelihan tuli vasta 3 päivää sitten. Mut meinaa kanssa, että me saadaan kovempia pelejä sit, kun näitä löytyy. No niin, sitten. Sitten mennään. Kamo, jatketaan. Leo Carson, uusi hankinta joukkueeseen. Katsotaan mitä. Meillä sä sanot poika pelaa, mutta onhan se mies. Katsotaan miten mies pelaa. On Carson aika junno, eihän se ole pari vuotta kun se craftettiin. Federov. No kun toi on tossa Federovissa, toi on tosi nopea. Ton takia mä mietin, että vitsi toikin voisi olla kyllä. Mut sille ei löydy mitään semmosia kivoja komboja. Ei vitsi Granlund. Mikkä, noniin. Mennään viivasta. Yritin kyllä Mikelle syöttää, mitä se meni tolle Federoville. Tai Mikelle, kun tonne maalin taakse siis Carsonille pitäisi. Teemu maali eteen, Teemu hakee siitä ja Ed Belfour maalissa torjuu. Ed Belfour, mielenkiintoinen valinta kaverilta tonne pönttöön. Yes. Sitten vaan painet maalille. Jatketaan sit mihin eilen jäätiin. Ja Joe Thorntonin ensimmäinen vaihto. Upea nähdä. Sidotaan. Ja Patrick Laine. Jatkaako Laine siitä, mihin se on jäänyt? Joukkueen ykkösmaalintekijä. Taitaa olla ykköspistemies vieläkin. Ja Patrick Marleau. Kato, tätäkin tää Patrick Marleau on joukkueessa. Iso ja nopea. Terve, mikä hän. Mikä maali! Uudistettu San Jose Patrick Laine kakkoskenttä iskee ihan saman tien. 500 €. Siinä olisi. Onks tässä kans vielä pakkimaalit viivasta? Kyllä ne toimii vielä. Ei ehkä täysin yhtä hyvällä prosentilla kuin viime vuonna, mutta on hyvä maalinteko vieläkin. Liian hyvin toimii. Thornton. Kattokaa tätä kakkoskenttää. Siis kattokaa nyt tätä. Dominoi. Chara. Thornton. Lähtisikö Toadrek release? Ei. Thornton. Möyrii siellä kulmassa. Rekka X-Factor. Mielenkiintoista nähdä, onko toimillainen. Toi Rekka X-Factor oli ennen ihan turha, mutta nythän sekin pitäisi olla uusittu. Muutenkin musta tuntuu, en tiedä, te jotka olette pelannut, niin ootteko samaa mieltä, että kaikki X-Factorit tuntuu jotenkin ihan törkeästi paremmalta. Siis paremmalta tässä pelissä. Kaikki toimii jotenkin paremmin kuin ennen. Ootko ajatellut, että voisit suojata yhden pelaajan, jos tulee pikamyyntiruletti? Että mikäli osuu siihen, niin selvit säikähdyksellä. Niin, no mitä chatti on tosta mieltä? Vai vedetäänkö me... Siis periaatteessa ihan hyvä idea, mutta onko se enemmän kontsaa, että jos se on vaan raakaa, että mulla voi joku Miltsin pelaaja sieltä lähteä sitten jonain aikana. Et en mä tiedä, se on vähän mitä se luottaa. Matthews 78 overall. Siis taas lukittuu väärälle pelaajille. Toi on niinku vieläkin probleema tässä pelissä, että syötöt lähtee niinku väärille pelaajille. Dör laidasta, mulla on Faberi siinä. Ei pääs. Ja viiva kiinni. On kiinni. Just nää, ei yhtään mihinkään. Neloskenttä asti. Ed Belfour siellä viholla. Nyt oli kyllä aika riskihaku.
Tää vähän ongelmallista, että mulla on Näslundille ja Thorntonille nyt molemmilla numero 19. Tarvis jommankumman pitäisi vaihtaa numeroa nyt ihan erottelun takia. Tää ei pelaa aika simppelisti. Kutia tulee. Faber edelleen. Mä oon sanonut tän joka striimissä, mutta mun on vaikea nähdä, että kukaan pakki olisi tässä pelissä parempi kuin toi Faber. McCue. Uudistettu neloskenttäkin. Oi, ku on kaunista. Miten mä en saanut tota rystelyä? Joo, Carson. Carson on ekan, niinku ihan nyt toka kertaa vasta kentällä, mutta ihan eka tatset, niin tuntuu ihan hyvältä lopulta. Killorn kyllä oli yllättävän hyvä 7-7 overalliksi tohon ykköseen, että isot on saappaat. Noniin, semmonen eka erä. Ehkä vähän tämmöstä kattelua taas tää alku. Aina päivän eka peli, eka erä, niin nää vähän tämmöstä tatsin hakemista. 3 tatsukkia hyökkäyksessä toimittaa. No siinäkin olisi fiilis, kato. Rekka Big Rick on hemmetin hyvä, okei. Saa suojata suojaa. Ei saa suojaa enemmän kontsaa. Joo, mutta ei sit oo paljon iloa siinä kohtaa, kun on monta hyvää pelaajaa jengissä. Niin, se on totta. Teet sä YouTubeen niinku työkseksi vai teekö jotain muuta samaa? No siis tosi lyhyesti, niin 2018 mä rupesin pelaamaan niinku kilpaa NRissä, voitin maailmanmestaruuden. Mä olin niinku kilpapelaaja ja alkuun mä rupesin striimaa siinä ohella ja niinku sanotaan viimeiset 2-3 vuotta, niin mä oon enemmän ja enemmän tehnyt sisältöä ja nykyään enemmän, siis sisällön luoja. Mut aina siis aikuisiellä, niin NRiä mä oon pelannut, joko kilpaa tai sit nyt kontenttimielessä. En oo muuta duunia, ei muuta duunia tarvinnut tehdä. Carson ja mikä seivi Belfordilta, terve! Mikä Granlund ei paina. Joo, kyllä ihan full time duuni. Kiitos teidän. Toivottavasti mahdollisimman pitkä. Vielä Carson. Teemo. Toinen puoli. No. Nyt on vähän ankkakenttä ollut vähän vaikea. Toi äsken sai Mikkäsen hyvän tontin, mutta en tiedä, tarvitaan kakkoskenttä nyt. Läts lähtee tonne laita. Mikke Granlund. Olisiko Marloa taas? Marloa pikku paussi. Viivan kautta. Takas Marlolle. Hienoa. Viivan kautta. Olisiko Patrick Laine one-timer? Onhan se iso koppi. Katsos taas. Marlo on aivan vapaa keskellä, niin toi syöttö niinku lukittuu tonne Taimmalle äijälle, jolle mä edes yritä syöttää. Siis käsittämätöntä. Kyllä hyvä koppi. Ei voi pomppi. Marlo, Näslundi. Missä Thorntoni on? Näslundi. Oi, kun oli likainen muuvi. Sit vois saanut vielä tonne kilpipuolelle. En saanut. Ja kyllä mulla on veskari onneksi. No nyt se Thornton on kentällä. Thornton, nyt pitää näyttää epäilijöille. Vitsi mä en saanut. Vähän hidas toi Torttu, mutta se nyt oli tiedoskin. Thornton on enemmän tämmönen kahden suunnan, tiedätkö, iso äijä, joka suojaa tätä kiekkoa. Sehän onkin se. En tiedä, onko toi Laine Thornton, onko toi vähän liian hidas niin kombo jopa. Oi, mikä helvetti. Okei, onneksi kaveri jääty. Ihan täysin. Tää jää hakee niinku tosi paljon vaan näitä viivaoneja. Laita vaan, joo, kun tietää mitä tulee, niin se on helppo pelaa. Noniin. On, dakki. Naatiskelee siitä läpiajosta, naatiskelee. Näittekö minkä maalin Siis toi mitä toi vastustaja teki on tosi huono siis. Tolleen, että näkee, se pyörii viivas, menee kulmaan, niinku kaikki näkee. Kaikki striimissä näkee, että se hakee tää viiva one-timeria, ihan kaikki. Niin sit se on helppo lukea toi passi poikki. Pitää olla variaatio tossa pelissä. Pitää etsiä niinku eri juttuja sieltä, niin sit vastustaja tiedä miten. Vastustaja niin helposti pystyy lukea sua. Ja Stone ei laita. Kosens ja Stonelle. Vetää ohi kiekosta. Olipa huono animaatio muuta. Heittänyt. Nyt vaan easy. Onko taas sama? Menee viivaan. Viivaan menee. Mä oon täällä kato valmiina. Siis
Joo, ja se silti. Okei, mä en enää kertaakaan lähde ton pakin vierestä tässä pelissä. Ihan turhaan mä lähden, kun sinne se tulee anyway. Ai jaa, turhaan mä kyllä... Siis toi on kyllä perussetti, että eikö sä koolaat, mitä kaveri tekee 10 sekuntia etua ja se silti pystyy tekemään. Teemu ja Carssoni. Ihan käsittämätön save. Right. Mut johdossa viimeiseen erään. Ankee pelityyli. Samaa leipoa kerrasta toisen. Niin. Perussetti. Noni. Kamo, hyvä 3 tähän. Teemu. Miten Teemu ei päässyt tosta? Hyvä Mikke. Teemulla. Ja Carssonille. Ei saakeli, kun ei saanut läpi. Carssonilla oli kyllä pari tonttia ollut. Tolpas. Tässä pelissä tulee siis ihan käsittämätön määrä tolppia. Siis ihan sairas määrä. Noniin Teemu. Hanaa vaan. Kaunis peli ja... Siis toi Belforin räpylä on kyllä melkoinen. Ottanut kyllä aika monta gamesaveria tähän peliin. Pitää kaveria niin sanotusti pelissä mukana. Ja nyt on pakista. Hieno Raili, hyvä katko. Tässä pelissä on kyllä helpompi puolustaa. Niin tuntuu, että viimeinen edes paljon enemmän oli semmosia tilanteita, että näkee mitä tulee ja ei pysty estämään sitä. Niin tuntuu, että tässä nähdessä, jos vähänkään ennakoi, niin kyllä pystyy stoppaamaan. Laine. Ja sinne Marlowlle. Siis ihan käsittämätön kaveri toi Belfort. Jälleen kerran ottaa kiinni. Ja viiva. Mitä muutakaan? Ja Thornton. Joe Thornton. Jumbo Joe. Nyt on aivan vapaa takis. Ehkä vähän vois venaa, mutta Laine oli kyllä ihan auki. En tiedä mitä tossa venailee sitten. Ja Patrick Laine, kattokaa nyt sitä äijää. Herra jestas. No onpa vaikea peli. Tää äijä niinku... Siis löytää vaan sen maalin perukan. Tää on mun 14 peliä, 12 maalia on joukkueessa Patrick Laineelle. Kaverin Belfort teki kyllä jotain ihan ihme animaatiot tuolla luukulla. Mitä tapahtuu? Otteko kaveri aika lisää? Jätitkö Twitch-streamit pois ja miksi? Joo, jäti. Ihan sen takia, että Tubes on siis enemmän jengiä ollut kattoo ja Tube on mulle paljon kannattavampaa. Että sen takia. Lisäksi tää on muista aika hyvä tälleen. Mä en tiedä miksi mä en ole miettinyt tätä aiemmin ihan yleisesti, että sulla on niinku streamit ja videot samalla kanavalla. En mä tiedä, muista tää käy silleen järkeä. Et jos sä haluat nähdä mun kontsaa, niin sit sä löydät niinku, tiedät mihin mennä. Oli se sitten streami tai video. Noniin kanssa, hanaa vähän huono nyt. Ei oo kyllä tatsi ollut mikään parasta sekaspelissä, täytyy sanoa. Aika niinku alhainen pelin taso ollut yleisesti tässä matsissa. Mutta hei, me johdetaan. Se on tärkeä. Hyvä Mikke. Viiva pois vaan. Ja Teemu. Rystykämme rysty. On se Teemu sellainen. Kattokaa nyt sitä äijää. Naatiskelee sieltä. Hanskaa jäähän Teemu. Ei ole lasten katseltavissa tämä. Striimaa molempiin. Mä en tykkää dual striimaamista itse. Mä tykkään chatti, sun community on niinku samassa paikassa. Mä en tykkää dual streamista. Ja niin kuin mä sanoin, siis tää on kannattavampaa YouTubeen. Siis, niin kuin mä sanoin, tää on mun työ. Ja jos mä YouTubeen striimaa, mä tienaan niin kuin valehtelematta semmonen 3-4 kertaa enemmän per striimi. Siis oikeesti. Niin se on sillä aika helppo valinta sitten, mihin kannattaa livettä. Malo. Ja nyt oli ihan käsittämättömän hieno maali. Tää on niinku nätti. Tää on tosi nätti tää mun kakkoskenttä. Ohjaajalle huomio, että toi menee muuten maalikoosteeseen. Thornton Kämmeneltä ja Patrick Laine. Onko tullut paljon häviöitä vielä? Ei oo tullut. Vielä mennään. Tiimin brändin mukaan voittamattomana. Laine. Japa. Kattokaa nyt tätä äijää. Kuka tän voi estää? Mun on siis pakko laittaa. Tää on mun ainoa tämmönen Pate-kommentti. No onpa vaikea peli. Pate vaan sanoi, että onpa vaikea peli ja laittaa paikasta kuin paikasta. No niin.
Sitten Doc. Ei, kun mä en päässyt läpi. Riley. Enää pakki. Faber. No. Matthews. No. Hei, kiekko pois nyt. Tää on kyllä aika jännä. Siis oli aika tiukka matsi niinku 2 erää. Kaveri vähän niinku holdaili tota kiekkoa aina. Pelasi aika hitaasti ja piti niinku Temmon matalana. Mä en ehkä iskenut paikoista, mut nyt niinku... Kato, pitää iskeä tähän väliin vaan. Mut toi on vaikeampi ehkä niinku estää pelkästään tuota viivavantimeria tänä vuonna, koska kun sä nouset tuohon keskelle vetään, niin noikin ranteet on ihan superhyviä tässä pelissä. Niitäkin pitää olla hereillä. Muistuttakaa mua, jos mä en pelin jälkeen muista, niin siis Näslundin numero pitää saada pois 19. Menee ihan sekaisin. Kumpi on Thornton ja kumpi ei. Eikä mikä MP:t veskat ei saa ripareita kiinni. MP:t veskat ei saa ripareita kiinni. Siis mun mielestä nämä veskat on parempia maalia tässä tilanteessa ja ripareissa kuin ennen. Mä en niinku tiedä ihan täsmälleen mitä se meinaa tällä. Totta kai sieltä tulee huonoa ripareita välillä, mut on ne muista parempia kuin viime vuosi. No. Joo, Pate ei oo maitomiehi. Ei nyt annetakaan vihulle enää mitään. Just näin. Loppuun asti vaan tiukka D. Näin. Okei. Hyvä päivä ensimmäinen. 2 erää oli vähän ehkä hakemista, mutta 3. erään lähti sit hommat rullaamaan ja... Näin. Joukkueen 14 voitto. Vitsi on räkäpallo. Onks mun paperi? Kauan se oli tässä nenässä. Hyi olko. Olisiko Jarkko ruutu Dax-kenttää? Löytyykö ruutu tästä pelistä? Tää on kyllä paha kuin 20 minä trialin jäljellä. Ja on jopa 60-40, että ostaisin tän. En ostanut NRit yli 2-2 jälkeen. 0-4-2-2 kaikki kuitenkin pelannut. Okei. 60-40, tiukka päätös. Mitkä on niinku tällä hetkellä, kiinnostaa vaan nyt isosti, kun et ole pari vuotta jo ostanut, niin mitkä on niinku semmoset positiiviset jutut tai jutut, minkä takia sä ostaisit tän pelin? Ja sit toisinpäin, että minkä takia sä et ostaa. Very interesting. Milloin Bia Pro? Huomenna. Voisi pikkuhiljaa alkaa tulla PC:lle toi NHL. Joo, no siis silleen yleisesti samaa mieltä, mutta tästä ollaan puhuttu monta kertaa, että oikeesti. Siis mitä mä oon EA:lta suoraan kuullut, että ne näkee about Fifasta ja Maddenista, että paljon niitä pelejä pelataan, urheilupelejä pelataan PC:llä. Se määrä on tosi minimaalinen ja EA on vaan suoraan laskenut, että NR on sen verran pienempi peli, PC, niin siellä ei oikeasti, se pelaajakunta olisi niin pieni, että ne ei niinku halua sitä. Mutta voihan se olla, että NRissä olisi ihan sikana. Kyllä mäkin haluaisin NRin koneelle. Olisi se ihan nettiä, mutta toi on se syy. Ja tää pelihän kehitetään koneella, ja devithän pelaa tätä peliä koneella ja kehittää koneella. Niin se ei olisi niin vaikea niille saada semmoista niinku jonkunlaista versioa ulos. Että ehkä joku päivä nähdään. Mutta katsotaan nämä abilityt, koska kattokaa nyt. Laineille ei ole esim. Suoraan laukoja. Joo, nämä on mennyt ihan vihkoon nyt. Nyt pitää katsoa . Tee mulle paine plus rakenna hallintaa laukauksella, jotka luovat bonuspainetta jokaiseen torjuntaan ja nopea veto. Teemu vie jo 5 ability-pistettä, terve. Thorntonkin vie 5. Nää hyviä nää Ikon laput, mutta ne vie kyllä aika paljon. Kimppun Charalla joo, Näslundilla nopea veto joo, Raililla. Nopeuta joukkuetovereitasi antamalla syöttö vastustajalle vastaanottajalle tilapäinen kiihdytystehostus. Tää on aika kova. Eli aina kun Raili syöttää, niin se vastaanottaja saa kiihdytysbonuksen. Toi on itse asiassa ihan jees. Faber elitteluistelija. Eihän täällä ole mitään, mitä mä haluan pois. Mikä lavasta lapaa. Nopea nappaaja on ihan turha Marloilla. Kölsik, pesusieni. Ei saakeli. Okei, kyllä mä otan Patelle ton suoran laukoja. Tulee olemaan vaikea tänä vuonna noi KB-bonukset katsoa, että kelle laittaa noita, kelle ei. Varsinkin kun jengi paranee. Mut sen takia on tosi hyviä noi uudet ketju. Kun siis mä nyt sanon, jos te ette tiennyt tätä tai ootte nyt ekaa kertaa tulossa kattoo huttia tai jotain, niin siis tänä vuonna on noi ketjukemia boostit. Eli
sä voit saada tänä vuonna hutisen palkkakatto 100 miltsiä, niin täällä on esimerkiksi ketjuyhdistelmiä, millä sä saat plussaa kokonaisuuksiin kenttiin. Esimerkiksi mulla on yhdistetty 3 Anaheim Ducksia, tossa näkee, että sillä saa +2 kemiaa, niin sillä saa, ja sitten täällä saa palkkakattoa erilaisilla kombinaatioilla boostia, ja sitten noihin kykypisteisiin, mitä mä just äsken muokkasin. Noit pitää kyllä paljon katsoa tämän vuoden ajan. Hei, nää sun numero, totta, sit päästään pelaamaan, joo, kyllä. Unohtui ihan täysin. Huomenta. Katotko eilen koripalloa? En kattonut, mutta aivan käsittämätön voitto. Käsittämätön voitto kyllä. En olisi ikinä uskonut. Loppupelit pitää katsoa, koska jos Serbia voitetaan, niin nyt on hype. Hype päällä sitten. Serbia oli ainakin oma mestaruussuosikki. Mikäs me laitetaan Näslundille? 4-9 ehkä, koska joo. 91 oli Carsonilla, 4-9, niin saa kuitenkin siitä 19 saa sen 9 pidettyä siinä messissä. Joo, Suomi voitti Serbia, oli kyllä yllätys. Se miettii silleen, että Serbia oli tosi lähellä voittaa olympiakultaa. Ja Suomi voittaa EM-karkeloista Serbian, niin ihan varmasti Suomen koripallohistorian niin kuin isoin voitto. En ole ostanut enää, kun FIFA on ollut paljon mielenkiintoisempaa ja mukavaa pelaa, mutta alan siitäkin nyt vähän tauon paikalla. Okei, joo. Ehkä Hoodgrindi pääsääntöisesti kiinnostelisi. On pelannut EA Playn kautta noit 2325, mutta ne ei vaan napannut. Ei tää peli mun mielestä ole hirveästi muuttunut, mutta joku klikkas nyt vaikka tuntuukin ihan samalta. Niin siis kyllä. Kyllä. Siis Huttihan on uusi nimenomaan. Mielestäni toi Hutti on tosi mielenkiintoinen. Ja niin kuin mä oon sanonut ihan samaa, että peli tuntuu aika samalta, mutta siis tää on vaan valmiimpi versio siitä 25 käytännössä. Vähän smoothimpaa kaikki, sulavampaa. Näin poispäin. Mut ite niinku pelilliset muutokset 25 tähän niin on niinku pienimpiä, mitä mä muistan. Mulla on kyllä ihan käsittämättömän kuuma tällä hupparilla, pitää ottaa, vaikka onkin light hoodie, niin pitää ottaa pois. No niin. Apinat. Ihan niin kuin mä olisin pelannut tätä äijää vastaan aiemmin. Tuleeks tähän? Joo, kato. 5-2 mä oon voittanut tää aiemmin tänä vuonna. Mä arvalinkin. Olinkohan eilisessä striimissä? Eli tuttu vastustaja. En muista kyllä yhtään siitä pelistä. Marlo just viime pelistä ton abilitin avulla nappasi kiekon ilmasta, mistä tuli maali. Ai jaa, okei. Mä en kiinnittänyt huomioon. Noniin. Marlo teki abilitilla maalia ja mä otin abilitin veke. Mut kyllä Patrick Laine one-timer on parempi. Ja Teemu Selänne painaa heti vihreätä siellä. Siis tommoset... Yksi tosi huono juttu tässä pelissä. Pienet syötöt on paljon vaikeampia kuin ennen. Tuntuu, että syötöissä ihan käsittämätön määrä aina voimaa, vaikka sä yrität ihan näpäyttää. Ja sama lättysyötöissä tänä vuonna. Siis ihan perseestä. Sara. Dirty. Hain Tortonilla one-timeri. Oliks vähän äkäinen? Saralla. Ei yhtään ja Pate. Pate on siellä kärkyllä. Pate ei paljon puolustele. Se tietää, mistä ne maalit tehdään. Dirtsy. Marlowe. Viivan kautta vaan. Ja sinne Dirtsille maali eteen. Ihan törkeen nätti passi ja Dirtsy ei erehdy noista. Näittäkö minkä maalin kaveri iskee? Komee kaappi. Eilen Jokic ollut lähellekään kentän paras pelaaja. Se on maailman paras pelaaja silti. En siis oo kattonut peliä. Katoin, että Jokic teki kyllä ihan kivat tehot että... Joo. En osaa kommentoida tohon enempää. Mun mielestä siis melkein joka peli koripalloa, mitä mä katson nykypäivänä. Mä siis seuraan NBA:t jonkin verran. Niin Jokic on käytännössä aina kentän paras pelaaja, vaikka heitto uppoiskaan. Se tekee vaan niin paljon hyökkäyssuuntaan. Se luo kaikki tilanteet sille joukkueelle, missä se pelaa. Ihan niinku kaikki. Oli se sitten Denveri, NBA:sta tai Serbia maajoukkuepelejä. Se oli nyt ihan viimeinen juttu koriksesta. Siis toi olympialaiset Serbia-jenkit, niin siis melkein yksi mies voitti. Eli Jokic voitti sen vitu jenkkien maajoukkueen. Se oli ihan käsittämätöntä.
Mut hei, Lauri Markkanen liian kova. Minkäs teet? Laitas ykköskenttä. Mut kiva, että Suomessakin ollaan innostuttu vähän koriksesta. Mielestäni Suomi on mennyt ihan koris on mennyt ihan under the radar Suomessa pitkään. Varmaan sen takia, kun me ei pärjätä siinä. Teemu. Yllätys heti, kun Suomi pärjää jossain, niin sit ollaan ihan inässä. Miten ei Teemu painanut? Melkein meni itse asiassa vielä. Taas meni syöttö ohi. Mä mietin, että pitäisikö mun testaa matalempaa syöttöapua. Jotenkin ihan käsittämätöntä, kuinka paljon mä syötän ohi. Oisko Mikke? Ja tuleeko sinne? Saada. Spinorama. Okei, nyt oli tosi huono. En tiedä mikä toi oli. No. Ehkä tässä mun jengissä nyt vähän huomaa, kun tulee 3. ja 4. kenttä. Ei oo ihan samaa laatua täällä nyt, kuin oli eilen. Kakki. Viivan kautta. Mitä se Näslundi tekee siellä viivassa? Näslund saa kiinnittää. Hienoa, just näin. Tarvitaan se Näslundin nopeus. Hyvä Näslundi, hyvä takakarva. Ottaa jengille esimerkkiä. Koska sieltä Lindholm Teemulle. Teemu laittaa läty Granlundille. Taas meni väärälle ukolle, mutta ei haittaa kuin Leo Carson. Nyt mä viljelen näitä Onea ihan liikaa. Ei. Huonompaa peliä tällä hetkellä kuin eilen. Pitää vähän käyttää päätä nyt enemmän ratkaisuissa. 4. kenttä taaskin. Ikonipasseja. Niin, ne on vaan hitaampia. En oikein ikin tykännyt käyttää niitä. Jokic oli lopussa 4 henkkot virheellä, niin Suomihan pelasi koko ajan sitä vastaan. No niin, no mut siis, sehän on tosi fiksua sit. Jokic ei muutenkaan mikään. Se heikkous on puolustuspäähän. Muutenkin kun Jokicia vastaan pelaa, niin sitä vastaan pitäisi hyökätä. Oli virheitä vai ei, kun sit sillä on vähemmän energiaa siellä hyökkäyspäässä. 7 sekuntia. Noniin, vielä erän loppu. Lättö sinne. Näslundi. Ei päästy vedolle. En ollut yhtään tyytyväinen, miten mä pelasin tuossa erässä. Mut kuitenkin, 1-0 johto. Niin nyt tarvitaan joku motipuhe. Tami, hei! Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Tami. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. Kuka sun lempi jäkis pelaa? Austoni? Matthews? Aho on hyvä kakkonen. Ei, Bertuts, hieno kölsik. Upea seivi. Ja Leo Carson. Nyt menee Teemu takis. Ei sitä saa kyllä kiinni. Ehkä vähän liian pitkään venasin ton syötön kanssa. Ois pitänyt aikaisemmin laittaa. Kaveri kyllä hyvin daivas tohon noin. Mistä sait ton Torttoni? Tein. 283 ikonilla laitoin ne settiin ja sieltä tuli 86 Torttoni irti. Ei mäkin nostin mailaa. Perhana. Lindholm. Charalle. Laineelle. Onko tämmönen iso seteli? Iso seteli. Marlowe! Oisin luullut, että Ekin lemppari on pulju. No pulju kyllä sytyttää. Ei. Mutta ei pulju ole NR-pelaaja enää. Kyllä pulju overall oli ihan mun lempipelaaja. Ei niinku millään tavalla pelillisesti, mutta kaiken muun takia aina. Marlowe. Siihen Thorntonille. Ja Joe Thornton, ensimmäinen maali joukkoon. Se oli hienoa peliä nyt. Kamo. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Laine, Marlowe, Thornton. Tää on kenttä. Mä tiesin, kun mä kokosin ton kentän, että toi tulee olemaan kova kenttä. Ja niinhän se onkin. Niinhän se onkin. Hieno häkki. No niin, kiekko liikkeelle vaan. Ja Carson. Mä nyt kaipaisin uudistetulta Anaheim-kentältä vähän enemmän. Oliko Killorn sittenkin se puuttuva palanen tästä ykkösestä? Kato nyt, Leo Carson vaan menettää kiekkoa täällä. Ei lähde alkuunkaan. Sitten Mikke Granlund. Nyt yritin sitä ikonipassia. Ei voi päästä.
Hieno Kölsi. Hyvä koppi ja hyvä puolustus kanssa. Toi on jotenkin ihan... Musta tuntuu, että tää peli niinku sopii mulle jollain tavalla todella paljon paremmin kuin toi viime NHL. Ihan vaan mulla on paljon helpompi niinku pelata tätä peliä. Niinku esimerkiksi viime NRissä mulla oli puolustaminen, se on ihan käsittämättömän vaikeeta. Tuntuu, että jokainen pystyy tekemään jollain viivavantaimella tai millä vaan maaleimoa vastaan, mutta niinku tänä vuonna niin omissa toimii peli jotenkin ihan sikana paremmin. Ja sitten nuo maalivahitkin on parempia. Vaikeampi tehdä maaleja, niin se on parempi mun pelille, koska mä nyt niinku olematta edes ylimielinen, niin yleensä luon aina enemmän maalitilanteita kuin vastustajat näissä peleissä. Sitten kun on vaikeampi tehdä maaleja, niin se jeesii tätä mun juttua. Väkölsik! Kattokaa nyt, kun se ui tuolla koira. On lupeet. Sitten toinen juttu, mä oon ottanut jäähyä ihan sikana viime vuonna, ja tänä vuonna ei saa boksia. Siis mä en vieläkään tiedä, onko mä hutis ottanut yhtään jäähyä. Siis mä en muista, että mä olisin ottanut. Jos mä oon ottanut, niin ihan 1 tai 2. Kaikissa peleissä. Marlowe. Ja Pate Laine. Laine. Etukulma. Vitsi. Siitä olisi Laine voinut tehdä. Ja nyt mä otin sen jäähy. Joe Thornton. Sieltä se tuli, just kun puhui siitä. Sidon miestä sinne. Laita. Onks back opening tänään? Ei, en usko. Ei. Siis jengi on hyvä. Ei tarvii pakkoja. Tarvii pakkoja tällä hetkellä kyllä mihinkään. Faber. 3. ja 4. voisi olla parempia, mutta massia käytä. Näslundi. Faber. Ja homma pyörii vaan Näslundilla. Faberilla. Vois vetää kyllä jo. Mut meillä on toisaalta alivoimat. Tää on ihan hyvä tappaa tätä kelloa täällä. Hyökkäys päässä. Just näin. Vitsi kun mä olisin nyt pitää... Okei, nyt on pahan näkö. Mä luotan mun veskari. Okei, nyt oli... Sanoin, että luotan veskari ja otin sen Manu veskan silti. Oli kyllä hyvä. Oli hyvä stoppi tohon kaverilta. Pelas fiksusti, ties mitä mä teen. Vähän riskiä aaveita kyllä. Siellä oli aika paljon ukkoa hyökkäys päässä. Olisi voinut pelaa syväänkin, mutta virheestä oppi. 2-1. Teemo. Ei. Ei saakeli, en päässyt Teemulla pyörähtää. Milloin teit ton Thorntoni? Mä tein just ennen liveä tänään. Just ennen liveä tänään duunasin sen. Eki back to competitive. Kyllä mä viime vuokin pärjäsin turnauksessa, mutta en ollut enää en enää voittanut niitä samalla prosentilla. Pedro. Noniin. Ja 2-2. Ai. Nyt pitää herätä. Ikävä hetki pelissä. Kaikki lähti sit Thorntonin jäästä. Heti rupes vähän flexaa, että homma toimii tänä vuonna. Ja Vihu vaan sanoi, että ei se toimi. Mustaa häkki. Aika painava toi Paten kuti kyllä. Niin jo. Ne on hyvin kyllä saanut sen tähän peliin. Mut Pate on aina ollut ihan hullu näissä NRissä. Mut okei, nyt fokus. Tarvitaan seuraava maali. Vitsi kun Kosen se ei saanut heti haltuun tätä. Vähän huono tähän kesken. Ei kerkee enää omista. Noniin, tarvitaan vahva 3. erä. Olisiko Prime Eki tässä NRissä? Mä sanoin kyllä itse, että Prime oli silloin NR 21, kun mä voitin parhaimmillaan... Mitäs se nyt oli? Oliko 96 peliä Hood Champsissa? Niin se oli silloin niinku, se oli Prime. Mut tiedätkö mistä se johtui? Ja mä oon niinku ihan 100 varma. Siis peli sopi mulle joo, mutta... Mä oon aikuisiellä siis... Mitä?! Iso seteli. Mitä?! Saako tällä back opening naurahtava hymiö? Mitä?! Näinkö mä oikein vittu? 50? Mitä helvettiä? No se oli iso seteli. Kiitos Tumble. Saako tällä back openingia? No kyllähän mä tosta vähän voisin pakkoihin laittaa, että jos sieltä tulee noin iso seteli, niin
Alright. Eipä siinä sitten. Kyllä me ollaan tälle vähän pakkoa saada. Oh my god. Noni, tein maalinkin samalla kun oli niin innoissa. En nähnyt yhtään kuka teki, en kyllä kiinnittänyt niinku yhtään huomioon edes. Viivasta se veto lähti. Oi. Toi on huikea toi Donate ääni. Miten toi dakki ei mennyt tästä? Laidasta vaan. No niin, mylly pyörii nyt. Keskelle. Hyvältä näyttää. Tää äijä jää keskusta nyt tosi auki. Just näin. Pitää pelaa maltilla. Maltilla pitää venaa, pelaa itsensä pihalle ja sitten me painetaan. Niin, mulla jäi juttu ihan keskeinen, kun tuli iso seteli. Niin syy miksi 2-1 oli mun paras NR, se oli ainut aika mun aikuisella, kun mä olin sinkku. Mä muuten aikuisella aina seurustellut. Niin sit tiiäksä, kun sun kaikki tunnit siinä, se pelin eka 3 kuukautta, kaikki tunnit, mä olin tiiäksä yksi himas kämppiksen kanssa, joka sekin pelasi NRiä. Niin se muuta tehnyt kuin pelannut. Kyllä sen totta kai kun enemmän käyttää, niin sitten homma on parempia. Kun vapaa-aika, duuni-aika, kaikki on NRiä, niin kyllä se näkyy sitten. Viiva. Harmittaa kyllä ihan sikan, että sinä vuonna ei ollut MM-kisoja yleisesti. Oon mä puhunut tästä ennenkin, mutta oli vaan ne EM-kisat. Siinä vuonna kun olis ollut ne MM-kisat kanssa, niin Se on tosi toinen olisi voinut tulla, mutta ei saa miettiä. Näin. Ehkä sinne pääsee vielä joku päivä. Sun pitäisi tehdä joku counteri, joka laskee lahjoitukset, ja sitten kun tulee tietty määrä rahaa täyteen, niin tulee back openiin. No ei itse asiassa ole niinku huono idea. Vitsi oli hyvä. Dötsi, Hana. Mä vieläkin shokissa. Isosta setelistä. Marlo, Dötsi. Ihan siis törkeen hieno peli. Ja Laine ei laita. Hieno. Horton. Lähti toiselle puolelle ja Laine ei saa haltuun sitä. Mitäkö on pakkoa siellä marketissa? Okei, no, mutta nyt fokus tähän peliin. Mä johan kahdella, hei. Nyt, hei, full focus. Defense. Defend. Bring something to the table. 3. kenttä. Mä menen ottaa paineen nyt. Mä saan toki joko pois tuolta. Ai. Miten se... Hei, Dahilla on ollut tarpeeksi pitkä maila. Doudi. Hieno. Ja sit mennään. Dirty. Läpiajossa. Ihan käsittämättömän huono jalka. Ohjaajalle huomio, että toi menee muuten maalikoosteeseen. En kattonut Ice Cagea eilen. Mä katoin Me katsottiin Oonankaan missikisat ja sitten me katsottiin... Erastetta. Katsottiinko me muuta? Tyyli jotain sarjaa. Sitten mä olin 10 nukkumassa. Siis tää on tiiäksä... Sit kun saatte lapsen, niin ymmärrätte, että viikonloputkin on semmosia, että sä menet, tiiäksä, 10-11 nukkumaan. Mut joo, olis sen kyllä voin katsoa sen matsin. Koriskia ihan välistä. En tiedä mitä duunaili. En ollut tyytyväinen mun penkkiurheilusuoritukseen kyllä eilen. Oli noloa. Mä katsottiin missikisoja. Se nyt johtui vähän oodastakin. Snipe. Mä en kattonut korista. En kattonut korista. Jes, hieno voitto. Kamo. 15 peli. Katsotko tänään Monzan GP? Joo, kyllä. Kyllä. Formuloita mä en missaa, kun mä oon kämpillä. Se on ihan 100 varma. Sulla on nekin yllättävän hyvät puolustajat ylöspäinkin. Niin on.
on niinku kaikki oikeastaan. Tai varsinkin noin mun Raitin pakit siis. Riley nousee hyvin, mutta varsinkin noi Raitin. Siis Faberi, Dirtsy ja... Kukas muu siellä on? Pitää nyt ihan katsoa, en mä muista. Eli täällä on... Niin, Lindholm. No joo, Lindholm on vähän puolustavampi, sitä nyt ei näe. Jees. Mut joo, tuli kyllä sen verran iso seteli, että mennään tänne näin. Full face. Ja jos mä laitan sen 2-5 taas, 3000 pistettä. Unelmakentällinen lätkässä. Nykypelaajista all time. Haetaanko nyt fiilistä vai parasta kenttää ikinä? Kun ne on ihan eri vastauksia mulla näihin kysymyksiin. No niin! 3000 pointsia. Mitäs täällä on? Hei, 800 pisteen. 800 pakit on back. Siis ihan loistava. Noi oli parhaita silloin ekana päivänä. Täällä on esimerkiksi joku ilmanen. Mä otan ton täältä. Saa näitä fresh iceja. Mä itse asiassa unohdin hakea toi eilen. Ja sitten fiilistä. No ihan fiilistä. Siis silleen niinku mun lempipelaajia. Niin Matthews. Mun all time hyökkäystrio olisi siis se joku niinku Matthews, Datsukki, Aho. Mä luulen, että se olisi aika hyvä. Ehkä se Aho on vähän, Matthews, Datsuk 100 pinnaa. Mutta se kolmas sitten, että jos mä haluan tehdä joku kentällisen, niin siinä voisi ihan hyvin, tiedätkö, olla joku Raittikin. Tiedätkö, joku Nylanderi tai joku tämmönen. Mutta siinä on mun 3 lempihyökkääjä. Ja mun 2 lempipakki on ollut Carssoni ja toi. Erik Carssoni ja se on kyllä selkeä. Kuka se olisi toinen? Semmonen lemppari. Mä tykkään kyllä tosi paljon, mitä Heiskanen pelaa. Ei nyt tuu jotenkin muuta mieleen. Petteri Nummelin. Vitsi se oli. Nummeli oli kova. Se oli kova rankkares. Fiilis Nummelin kanssa. Hyökkäävä pari. Tukkarask maalis. Mut joo, 800 pisteen pakkoja. Nää oli hintalaatuisuudeltaan ylivoimaisesti parhaita silloin ekana päivänä, kun me avattiin näitä pakkoja. Siis aivan niinku kevyesti. Katsotaan jos napsuus. Mulla on ollut tosi huono pakkatuuri tänä vuonna. Mun paras pulli on se 84 Raili. Se Ice Raili, mikä mulla on tossa jengissä. Ihan jees, mut luulisin, että vähintään 185 on tullut. Mulla on kuitenkin nyt mennyt jo, näitten pakkojen jälkeen 75 € pakkoihin. Ja sitten tän lisäksi niin Sillinger. Ja sitten oli ne pre-order-pakat vielä. Eli aika paljon pakkoja tässä on avattu. Hei, nyt vähän parempaa ajaa kehi. Ei napsu. Pari 80 vaan. Ai. Otan toi Appletoni vaikka tosta. Avat 1500 pakka. Seko on niinku seko on se juttu. Koivu Selänen Lehtinen. No tossa on fiilistä. Mites siis tämäkö? Tuoretta jää mahdollisuuspaketti. Sieltä on 20 pelaajaa, jokaisessa paketissa on suorempi mahdollisuus saada tuoretta jäätä pelaaja. Ai tääkö on niinku se hyvä? Kun tässä on niinku chanssi 83 plus pelaajaan on 1,3%. Niin mä en vaan niinku, toi näyttää tosi huonolta. Verrattuna 800 pakkaa, jos on tämmöiset todennäköisyydet. Ennakkokäyttö. Tämä. Mut äijät, mä ostin näitä kaksi vai 3 silloin, tai ne on ostanut näitä ja ei oo napsunut. Mutta mikä järki tässä pakas on? Mikä tässä niinku, onko se vaan toi 20 pelaajaa, mikä tossa maksaa? Nyt napsuu. Oi vitsi teidän kanssa. Mut hei, ei mitään, tää pack opening johtuu teistä, tai tuli niinku teistä, niin teiltä saaduilta rahoista, niin tää on kyllä nyt teidän päätöstä, mitä pakkoja otetaan.
Nyt naukahtaa. No ostetaan se 1500, jos te haluatte. Mä ostan pari näitä 300 ja sitten me ostetaan se 1500 viimeiseksi. Olisiko siinä sitten? Vitsi kun mä en saa toista 800 ja sitten siihen päälle vielä 1500. Vähän 100 pistet jää. Okei, no mä teen äänestyksen. Saatte päättää. Et joko me ostetaan yksi tämmönen ja sit loput noit halvempia tai 2 800. Alright, tässä on 800 prosenttichanssit. Näette, että on 6 pelaajaa. Tässä on vähän enemmän pelaajia, 10 pelaajaa. Mutta todennäköisesti itse asiassa aika samat. Mutta tässä on chanssit. Mä laitan teille YouTubeen äänestyksen, niin saatte sit päättää, että demokraattinen äänestys. Kumpi on parempi? Aloita. Lue kysely. Kumpi pakka? 2x 800 vai 1x 1500? Which one? Eikö äänet aika selvät? No en tiedä onko. Euro lisää 1500 ja 800. No joo, itse asiassa. Kyllä mä nyt hei. Sieltä tuli kuitenkin iso seteli, niin kyllä mä nyt otan tosta ton 250 vähän ekstra pisteitä. Ootte oikeas. Mennään sillä. Sitten saadaan molemmat 1 800 vielä ja 1 1500. Se on loistava. Näin. Noniin, nyt on rahaa molempiin. Eli aloitetaan 800 tuoretta jäätä mahdollisuuspaketti. Nyt. Jännittävää. Napsuu. Laitaanko vähän draamamusaa itse asiassa? Noniin. Yleisö vaatii niitä kortteja nyt EA Sports. Mikael Granlund 82. Hei, tolla on vähän arvoa, koska toi Anaheimi. No Anaheim-kortit maksaa tällä hetkellä. Välimäki. Suomeen tulee, mutta missä on se iso? Haageli, hei! Haageli on aika hyvä. 90 nopeus. 188 se. Haagel on loistava itse asiassa. Tää oli tosi hyvä tästä 800-sesta. Granlund ja Haageli. Tossa on aika paljon arvoakin. Tää oli varmaan paras pakka, mitä mä oon saanut tänä vuonna. Granlund plus Haageli. Toi on hyvä. Ei mikään ultrahype, mutta toi on hyvä. Ja sitten on vielä Big Boy. Big boys need to be big boys. Oh my god. Nimittäin 1500. Huhhuh. Nyt lähtee. 10 korttia, 5 valintakierrosta. Ja 81. Hei, mä oon sanonut tän ennenkin. Valintapakoissa joka ikinen kerta, kun ekalta kierrokselta tulee joku vähän korkeampi overall, ei tarvi olla edes hyvä kortti, korkeampi overall, niin sit napsuu ne myöhemmät kierrokset. Ja sieltä tuli 81. Nyt oikeesti. Nyt venataan niitä viimeisiä kierroksia. Se tulee napsuu sieltä. Eilen näin 30k Haageli. Oho! Se on kyllä älytön summa. Oven tipet. 3. kierroksellakin tulee 80. On nyt haisee äijät. Sieltä on tulossa. Nyt se viimeinen kierros. Se on aina se iso. Huhhuh! Please, hei. Kamonea nyt. Nyt pitää naulattaa homma. Bill Barber ei oo se, millä tää homma naulata. Ai. Jäi piippuun nyt pahasti. Bill Barber ja Brad Park. Parkissa on se hyvä, että näistä 83 lapuista saa myymällä ihan kivasti, koska niitä voi käyttää niihin 86 setteihin. Mutta perhana. Oli fiilis. Mulla jotenkin niinku tiiäks.
Yleensä kun sillä ekat kierrokset tulee, niin tulee myöhemminkin, mutta ei. Olisiko sittenkin 800 ollut? Ikävä. Onko HUT hyvä tänä vuonna? Mä oon kyllä siis ite tukenut HUTista ihan törkeästi. Ihan sen takia, kuinka erilainen tää on. Ja mä rakastan tota palkkakattoa ja tota tiimirakennussysteemiä. Tekee tota joukkojen rakentamista silleen, että jengillä ei ole niitä samoja pelaajia aina. Arvopelaajien kulta 1 palkintopaketti. Sisältää 7 pelaajakorttia, mukana 475 overall-pelaajaa ja 380 pelaajaa. Oho! Niin mä oon päässyt kultaan siinä ränkissä. Tää on palkintopakka siitä. Noniin. Hei, voihan tästäkin napsua. Hetkinen. Ei. Niin se oli vaan niinku 80. Eikö se ollut 80 plus? Hagel oli kyllä iso nosto. 300 pisteen pakasta McKinnon. Joo. Oho. Hagelilla on hyvät kemiamahdollisuudet. Onko näin? Käydään katsoa. Pitäisikö Hagelilla laittaa jengiä vai laitetaanko myyntiin? Siitähän sais kyllä todella paljon. Se oli kyllä iso nosto mun jengin kannalta. Mikäs Hagelilla on kemiamahdollisuudet? Ei oo Tampaa ainakaan jengeissä. Tampa olisi palkkakatos, mutta mä en tarvii lisää palkkakattoa. Kyllä mä myyn Hageli. Ei Hagel oikein sovi tähän juttuun nyt. Mulla on Carson, Marlowe, Näslundi tuolla leftin laitoin. Joo, mä laitan Hagelin myyntiin. Siitä saa ihan hyvät hyvät massit kuitenkin loppujen lopuksi. Laitetaan Hageli myyntiin. Ja muutenkin mä voisin vähän myydä kortteja. Mulla on 20 tonnia. Jos Hageli on joku 30 tonnia, Parkki on joku 15, Granlundi, siis mullahan on melkein 100 tonnia kohta. Ja sillähän saa vaikka ketä. No niin, loistavaa. Eli. Joo, noin myynti ehdottomasti. Ja nyt katsotaan sitten. Tibet is so fast, you have to play Tibet. Tibet is good now, right? But Tibet, no feels in Tibet. It's not like, it's not a fun player. Ois siinä toi Kanada-kemia. No joo, mut sen saa kyllä muutenkin niin monelle pelaajalle, että... Katsotaas Mikke. Kato, Mikkekin on kuitenkin tämmönen 8-9 tonnia. 8 tonnia. Itse asiassa yllättävän halpaan 82 Mikke. Ehkä nämä kortit ovat niin yleisiä, niin johtuu siitä, mutta... Mitä tapahtuu? EA Sports, hei. Mä olin laittamassa Mikkeä myyntiin, niin nyt mentiin ihan oikein väärään paikkaan. Oliko se Mikke nyt joku 8? Tuo lagas jotenkin ihan sikana. Mä laitan aina halvimman hinnan marketissa, että mä saan sen heti. Mä oon niin malttamaton näissä hutkolikoissa. 8 tonnia oli halpa. Joo, eli jos mä laitan joku 7,5. 7,5, niin Mikke menee kyllä ihan instana. Tuntuu itse asiassa vähän pieneltä jopa Mikestä. Mutta saadaan ainakin myytyä. Laitetaan 200 enemmän. 100. 27 000. Se oli halvi Hageli. Musta tuntuu, että toivottavasti menisi nopeasti. Ja 83 ikonikortit. Noi pitää itse asiassa katsoa melkein erikseen. Näitä mä myin aiemmin tänään. Se oli joku 6,5 tonnia, mitä näistä sai näistä 81 plus ikonikorteista. Ja 83-sestakin saa jotain. Lagaaks chatilla? Lagasko? Kaikki hyvin? Onks kaikki back? Lagasko? Toimii. Ai nyt toimii. Noniin, okei. Hyvä. Mä jo säikähdin. Pätkäs vaan. Noniin, jes. Ikävää tommonen pätkiminen. On back ja lagas. Okei. Näitä voi live sattua välillä. Mähän on niinku Hutrich kohta. Mut kyllähän se siis joka pakka, minkä sä ostat, niin kuitenkin luo sitä tilinauhaa niinku. Vaikka et saiskaan mitään noista korteissa näin. Ja nyt itse asiassa tuli ihan niinku arvokkaat pelaajia silleen yleisesti. Siis esimerkiksi joku 83 ikon, ihan sama vaikka se on joku paska, niin sekin niinku, silläkin on tämmönen 15 tonnia arvoa. Katsotaan paljon täsmälleen. Joo, se on just joku tommonen 13-15. Olisiko se 14 sitten? Okei, 14. No se on sit varmaan se vajaa 15. 14 500. Joo. 14 500, niin se myy heti se parkki. Mennään sillä. Koska franchise? Keskiviikko starttaa. Franchiseissa ei ole mitään uutta, niin mulla menee tää NR ekat päivät Huttiin ja Viaprohun, koska niissä on uusia juttuja. Ja sitten franchiseissa on myös hyvä se vähän venaa sitä starttiin, niin nyt mä voin lataa jonkun custom rosterin, missä on jengi ehtinyt tehdä niitä prospekteja niihin drafteihin. Varsinkin kun mun seuraava franchise, Penguins franchise, alkaa keskiviikkona, niin
Tulee olemaan 10 vuoden franchise, niin siihen tarvii ne aidot prospektit sitten. Iso seteli toimittelee, just näin. Tekis mieli hankkia Aikkeli. Aikkelo on ihan käsittämätön kortti aina NRissä. Mitä mieltä kun Teo hävisi? No onhan se nyt ihan perseestä. Ikävä juttu. Okei, äijät, mulla on 50 tonnia. Huhhuh. Nyt pitää tuoda vanha kunnon Seppo tähän näin. Rahantuloa ei voi estää! On kyllä niinku ihan 50 000. Haakeli taisi myydä heti. Alright. Mitäköhän tuolla 50 tonnilla sais sitten? Selataan kohteita. Tää on muuten lagaa. Joo, nyt mulla kyllä jääty ihan täysin. Ohjaankin katkee, kaikki päin helvetti. Hei, nyt mulla lagas. Mun pitää varmaan päivittää, lataa uudestaan tää. Joo, ei, mulla lagas nyt. Tuli toi sama juttu kuin 1 000 000 kertaa. Käynnistetään uudestaan. Okei, 50 tonnia. Hei, tässä on nyt pari juttua, mitä me voidaan tehdä. Laineen kanssa 2 Chicago-pelaajaa, se koko kenttä saisi +2 kemiat. Siinä olisi yksi vaihtoehto. Toinen vaihtoehto olisi, että mä ostan Mike Gartnerin kakkoskenttää. Se maksaa joku 50 tonnia. Näslundin ja Thorntonin kanssa, jolloin se kenttä saisi +2. +1. Gartner on siis Caps-ikoni, jolla on joku 90, joku 3-2 nopeus. Tai sitten, no käydään kattoo marketista. 65 000 kolikkoa. Eli noniin, nyt skula, loistava. Ai, Gardner ei ollut erikoinen. Okei, mulle se näytti niin metalapulta kuin ollaan ja voi. Mut se ei oo kyllä ikinä NRS ollut mikään paras. Ja siinä ehkä puuttuu just se tietty fiilis. Silleen, että kuinka moni teistä chatissa edes tietää, kun on Mike Gardner. Mä luulen, että siellä on aika moni, jotka ei tiedä. Mut katsotaan, 83 plus overall. Nyt meillä on vihdoinkin olisi budjettia käyttää pelaajia. Tää on se Gardner, mistä mä puhuin. Mä saisin tälle ja Thorntonille ja Näslundille +1, jos mä ostaisin tämän. Ja laitan samaan kenttään. Siis todella hyvän näköinen kortti vaan yleisesti. Täällä olisi Hemski, siis toi. Tuolla oli toi tsekkikemia kans, millä saisi +2. Mitkäs ihan Crosby? Siis mä saisin Crosbynkin. Oh my god. Braden Point olisi Mikko Rantanen! Oh my god. Kutserovikin. Barkovi. Siis. Ai että. Kyllä tää raha nyt johonkin laitetaan. Meillä olisi Barkovi, täällä olisi Rantanen, täällä olisi se Gartneri. Tai sit mä ostan ne Chicago-pelaajat laineen vierelle ja otan siitä sen +2. Donoto. Siis fiksuuhan olisi miettiä noita kemioita nyt. Tosi fiksu olisi katsoa niitä kemioita. Mä saan käytännössä kenet vaan tällä hetkellä. Eli nyt on ihan. Nyt pitää katsoa vaan mikä on fiksua. Jaagerikin oli siellä, näittekö? Joo, Gardner on vähän hajuton ja mauta. En mä varmaan sitä Gardneria jotain, mutta nyt katsotaan kyllä joku kemia juttu tähän. Siis, mä tiedän, että te haluatte niitä suomalaisia, mutta ongelma on, että palkkakaton lisäksi niin Suomi Kemialla ei tee mitään tässä ekassa seasonissa tässä pelissä. Okei, että vaikka jossain Rantasessa Barkovissa olisi ihan sikana fiilistä, niin mun olisi käytännössä fiksumpaa ottaa laineen vierelle 2 Chicago-pelaajaa, sillä että toi koko kenttä saa +2 kemian, jos te ymmärrätte. Se kyllä kiinnostelisi mua aika isosti. Sitten se toinen juttu, mitä mä just mietin, oli se Gartneri, niin sitten mä saisin Näslund Thornton Gartner-kentään sen +1 tällä. Mutta ehkä mä en sitä tee. Mä luulen, että toi Chicago plus Suomikin voisi olla. Mutta mun pitää käydä katsoa vähän niitä Chicago-pelaajia, että ketä siellä olisi. Florida St. Louis Ottava kenttä olisi kyllä, jos mä haluan sen Barkovin. Jos mä haluan sen Barkovin, niin se voisi olla mahdollinen. Mutta mulle ei ole St. Louisin pelaajaa, eikä Ottavan pelaajaa. Eli, no Kosens olisi Ottavasta. St. Louisin. No sekin olisi mahdollinen. Sekin olisi mahdollinen. Eli joko me tehdään toi Barkov St. Louis Ottava kenttä, tai sitten me tehdään Chicago lainekenttä. Jompikumpi. Teräväinen laine. No siinä olisi kyllä. Paljon Teuvo maksaa. Hei, aivan loistava huuto nyt sieltä.
Teuvo on varmaan kyllä tosi kallis tähän alkuun. Se on pakko olla yksi parhaita Chicago-pelaajia tällä hetkellä. Katsotaan. Teuvo Terä. Siinä se olisi. 80 tonnia! Ei voi olla totta. Miten Teuvo? No niin, no Teuvo on aika hyvä lappu kyllä. 80 kiloa. Kattokaa kuinka paljon jengi maksaa noista kemioista. Siis ihan käsittämättömää määrää. Katsotaan tota pelipaikka hyökkääjät, kuinka paljon niinku... Kuinka paljon tässä nyt pitäisi pulittaa sitten hyökkääjistä ja noista paremmista hyökkääjistä nimenomaan. Mites Pedardi? Voidaan katsoa se seuraavaksi. Eli 82 hyökkääjiä ei oo kuin toi Donoto. Siis Donoton mä saisin, mutta se maksaisi jo itsessään se 50 tonnia. Mä en kyllä Ryan Donotosta maksa 50 tonnia. Jossain menee niinku semmonen järjen raja. Mitäs se Pedardi? No Pedard olisi vähän halvempi. Pedard olisi... Jos mä saisin vaikka Pedardin ja Bertutsin siellä laineen viereen. Ongelma menee siinä, että siis tää Pedardin kortti on oikeesti tosi huono NR:issä. Syy miksi se on niin halpa. 84 nopeus ja pieni. Pedardissa on fiilistä, mutta se ei niinku korttina ehkä lähde. Mut toisaalta ne saa +2 sit Bertutsin kanssa ja laine saa. Mut onko se silti paras kenttä? Ei välttämättä. Jereni Roenik, totta. Katsotaas muuten. Niin täällä on näitä alumneja. Hyvä pointti. Mut jos Teuvo oli 80 tonnia, niin en tiedä. No joo! Hei! Roenikkihan olis laineen vierelle. Jumalation. 86 aloitukset vielä siihen sentteriksi. Toi olis ihan sairas. Ja Hossa. Joo, nää ikonit on nyt parhait kyllä. Hossalla on vaan 84 nopeus. Okei, tässä on yksi vaihtoehto. Eli joko me tehdään Roenik, Laine ja kuka olisi se toinen laita sitten? Mulle ei jäisi rahaa sit ton Roenikin jälkeen kyllä mihinkään. Mä tarvisin vähän enemmän kolikoita vielä. 50 tonnia olisi Roenikki. Ei oo kyllä huono hinta. Ja mä vielä katon, jos mä ostaisin sen Barkovin, niin se St. Louisin hyökkääjä. Olisiko siellä mitään niinku semmoista fiksua niinku suht halvalla, ketä mä saisin? Thomas, Holloway. 84 nopeus vaan. Thomas olisi kyllä hyvä. Franchise mode legenda. Se on 30 tonnia. Cairo olisi hyvä. Sillä olisi Wheelsikin. Sekin olisi toi 40 tonnia. Mutta ei mulla ole rahaa molempiin Barkoviin ja Cairoihin esimerkiksi. Joo, mun loppuu budjetti nyt kesken tällä hetkellä. Mä kuulen äijät yleisesti sanoisin, että mä rupesin säästää nyt. Jos me vähän vielä säästetään, niin sitten Sit mä saisin ton tehtyä. Kato, voiko piltaa Roenikin? Niin, sitä voi... Oliko se Heroes-kortti? Totta. Vaihda 81 alumnipelaajia Jeremy Roenikkiin. Hetkinen! Kohteita ei löytynyt. Niin mä käytin noin siihen Torttoniin. En pysty bildaa. Kyllä mä säästäisin nyt vaan. Mulla on 65 tonnia, mutta mä tarvisin 80 tonnia, niin sit mä saisin tosiaan uuden tykkikentällisen. Mä tarviin 2 pelaajaa ja 65 tonnia ihan riitä sen 2 pelaajaa, joten mennään tällä jengillä vielä pelaamaan. Mut nyt ollaan niinku tosi hyvissä sillä yleisesti. Hyvä tilanne on. Katsotaan vielä toi mun ränkki täällä hutissa, että miltä tää näyttää. Eli seuraava ränkki, mä tarviin 3 voittoa tähän, niin sit mä saan 181 pelaaja. Joo, ei kyllä näissä ränkeissä ei vielä saa mitään ihan ihmeellisiä palkintoja, mut kullas ollaan. Ja nyt tulee ajat niitä kultavihuja vastaan. Huhhuh. Saa nähdä koveneeko pelit. Kannata Roenik Hossa. Joo, Roenik Hossa Laine on kyllä... Mitä mä nyt pääsen peliin? Noniin. Roenik Hossa Laine. Niin, Roenik Hossa Laine olisi aika hyvä. Roenik nyt joka tapauksessa tulee, mutta se on sit just se toinen laita. Että se on joko Donoto tai Hossa. Mä luulen, että Hossa on vähän halvempi ehkä. Ja Hossassa on enemmän fiilistä kuin Donotossa. Vaikka Donoto olikin Viaprossa aikamoinen legendi. Platta tänään. Katsotaan. Ei kyllä ihan sinne asti riitä. Pitää sen verran pelata. Sharppi nopeampi kuin Hossa. Joo, ain plurri, mutta sit olisi 3 raittia. Se tarvii leftisen kentän, koska on Laine ja Sharppi. Niin se pitää olla leftisen viimeinen. Ite kannatan Kairoa, Barkov, Ottava kenttää.
Voidaan siitäkin tehdä äänestys vähän, mitä te katotte. Mutta se on joko Kairo Barkov ja sitten X ottava pelaaja. Tai sit se on Laine, Roenik, Hossa kenttä. Ehkä tossa Barkov-kentässä tulee sit se vaikeus, että kun mulla on se Laine valmiiksi, tohon Barkov-kenttään pitäisi käytännössä ostaa kaikki. Kaikki sit niinku tyhjistä. Eli mä sitä Kosenssia halua peluttaa, mutta en mä tiedä kyllä. Laine, Hossa, Roenik on parempi. Niin onkin. Jep. Fiilistä tuossa Roenik kentässä ois. Joo. Roenik Hossa Laine. Mennään sillä. Lainekin on ollut niin sairas, niin sille saa vielä sen +2, niin sehän on ihan isäntä. Nyt mua vähän hirvittää tää pelihaku. Koska tosiaan nyt mä pääsin sinne kultaan. Niin kuinka vaikea mulla tulee olla etsiä näitä pelejä nyt. Mac on yli 200 tonnia, kannattaako tätä myydä? Jos se myy sillä hinnalla, niin kyllä mä myisin. 200 tonnia normi Macin noista kuulostaa aika hyvältä. Kuka voittaa Monzan tänään? Se on Ferrari-päivä formulassa. Donato Betsi Tammenpää. Paljon maksaa sitten äijät Tammenpään hutkortista? Oli viime vuoden hutkortti, lefti lapa ja raitin laituri ja ikinä tuu omiin vähän kärkyllä siellä. Ei saa kyllä. Pluskemia ja Pedardin kanssa. 0 euroa. Striikki vissiin vielä yllä. Joo, 15 voittoa. Mut tää voi olla, tieksä, että no on täällä jengiä kullas. Okei, kiva nähdä. Kiva nähdä, että jengi on kullas. Noni. Mutta pelit paranee. Ja pidot ja pelit paranee. Siellähän se Roenikki on vastustajalla. Hajontaa on, joo. 1000 kolikosta 50 on. Brady, Tatchuk, Barkovis olisi fiilistä. Siis Tatchuk, Barkov, Kairo-kenttä, sekin olisi ihan jees. Mutta kyllä mä sanoin, että se Hossa, Roenik, Laine-kenttä, niin se on jotenkin sytyttävämpi. Mitäs Suomi, Serbia? No Serbia dominoi. Ei Serbia, kun Suomi siis ante. Upea nähdä. Ei vitsi, me pelataan isolla kentällä taas. No niin. Ja se on laissa kielletty, niin kuin mä sanon, että tää on iso kenttä. Ei se mitä. Pitää pelata. Kultavihu vastas, katsotaanko kullas parempia pelaajia. Sehän on tänä vuonna, että häviöistä ei niinku putoa ränkkejä. Eli. Tänne ylempiin on sille helpompi päästä kuin viime vuosina, mutta pitää sun silti voittaa pelejä. Että sä pääset tänne. Toi on vähän, mun mielestä toi on missed opportunity. Niinku missattu mahdollisuus nyt, kun pitää puolustaa Roenikkia. Siis tossa jääs, kun on toi Silver Ranked logo, niin toi pitäisi olla aina sillä sen värinen, missä ränkissä oot. Se toisi ihan hauskaa lisätä. Marlow! Oi, oli räpylä lähellä. Toi Marlow on ollut kyllä kova gameri. Mä oon tykännyt tosta noin. Siellä on Pedardi vihulla. Voidaan skauttaa vähän Pedardiakin tästä pelistä, miltä se näyttää. 3. kenttä. Jes, mennään vaan. Ja sinne, Dahille. Matthews, älä mene sinne paitsi on nyt. Da. Pikku maltti tähän. Koska viivan kautta. Voitais vetää tosta, mutta otetaan maltti. Lähdetään pyörittää. Ja one-timer lähtee sieltä. Kato! Oi! Riittäkö mikä maalin kaveriiske? Siellä kaveri coachi huutaa, että Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. ei kaveri laittaa passilla omi. Ihan uskomaton pönttäily. Noniin, en oo kyllä noin ilmasta johtoa saanut vielä tänä vuonna. Ei oo tulossa siitä. Tiukka puolustus. Ei, hyvä köysik. Vieläkin Veskoilla on vaikeat noitten vihreiden kanssa. Toskin köysik otti joku tosi hitaa animaatio. Otas 2. kenttä. Jokinen siirtää. Ja Jokinen siirtää kiekon Venäjän maaliin. Fortta. No mitä? Marlow? Oisko Laine takatolppa? No onhan se. Mitä se tekee siellä kämmenellä? Eiku siis rystyllä, sori.
Toi pitäis kämmenellä vetää ihan eniten. Mennään syvä. Pate Marlowe. Onko 2 Patea? Pate Marlowe ja Patrick Laine. Ja etukulmasta tolppaa jälleen kerran. Tolppa 26 iske. Chara, Laine. Pitäisikö antaa runtu? Mun piti lämätä. Ei toi nyt ihan niinku... Lämäri ei lähtenyt. Hieno. Mennään pakille. Chara. Teemu. Nyt haetaan Teemulle keskelle. Ja Ranne lähtee. Ja Jukka. Toi on kyllä tosi hyvä veto tänä vuonna. Karssa. Teemu on viivassa. Täyspaine päälle. Vedetäänkö ohjuri vaan? Teemun kautta. Matala. Ja hyvä ohjuri ja Swayman. Swayman torjuu. Kaveri ottaa varmaan aikalisän, koska saadaan muuten painemittari päälle. 2 Paten taktiikalla, kyllä. Se on just näin. 2 Pates for the win. Otetaan alas Faberille ja sitten Teemu Selänteelle. Teemulle. Ei saanut Teemua. Ei nyt vähän liikettä ukot tänne. No niin, ja syöttö ihan päin helvet. Sinne meni mun paine. Mä olin vielä tähän erään. Leo Carson. Näyttää muuten aika hyvältä nyt Carson. Teemulle! Mikä passi! Eihän se Teemu ollut, mutta Faberi oli siellä. Mulla on hyökkäävät pakit. Ja mulla on toi kaikki pelin taktiikka hyökkäys päässä, joka meinaa sitä, että mun pakit nousee kyllä tonne aina kun on chanssi, ja sehän makselee. Hyvä suojaus Carsonilta L2 sinne takatolpalle ja Faberille. Vähän kontaktiikin maalivahtiin, mutta me ollaan maksettu tuomarilla. Anna kakku, anna sakkoa, saatana. 5 sekuntia erä. Ei tee enää. Ei tee enää. Hieno Kölsik. Ja sit kun puolustus vuotaa, niin sit meillä on veskari. Teet kato jonkun Blues-alumni O.J. Heatley-kentä. O.J. Heatley. Oh my god. Teemulla pitää vetää lämäri. Ai pitääkö? Pitää vetää. Lämäri tulee! Äijän pitää hankkia päällikkö Jokinen jossain vaiheessa tiimiin. No niin olis, mut sit kuuluis koko aika vaan, et... Ja Jokinen siirtää kiekon Venäjän maaliin. Ei oo mörköä. Noni, toinen erä. Mun pitää kyllä parantua tästä noissa aloituksissa. Täytyy sanoa, että yleisesti musta tuntuu, että mun striimeissä niinku vuosien varrella mun aloitusprosentti on niinku 40. Ihan maks. Mulla menee niin paljon fokusta, että mä luen just jollain tauolla chattia tai tiiäksä näin, ja sit mä en keskity yhtään noihin aloituksiin. Mitä? Tiukka keskeltä. Noin, ja Faberi. Ja Faberi, kattokaa nyt tätä äijää. Sitä on ihan elukka. Siellä on Faberi vastas. Oi. Mä rakastan tota uutta Todregia, musta on ihan superseksikäs. Se on vähän hidas vaan, se on se huono puoli siinä. Ja Teemu puolustaa. Ootteko nähnyt tätä ennen? Ja Lämäri Vilppi. Mikke Granlundille. Mikke aivahapoilla, mut pääsee rystylle ja... Mikä torjunta? Mikke tekee. Mä oon sanonut nyt monta kertaa, äijät, mutta toisessa erässä, kun te vaihatte omalla alueella, niin kattokaa, jos siellä laidassa on vapaata. Koska noi tietokonepuolustajat ei äly, että siellä on niinku vaihto menossa ja sitten saatte nyt ilmaisia läpäreitä. Mikael Granlund. Hyvä on. Mä jatkuu. Patelainen. Yritin hakea Thorntonille. Ei ihan nautunut. Roenik. Ai. Takis kiinni. Toi on paha tässä pelissä, kun toi on noin niin hyvin noin keskelle nousut. Niin kuin noin pitääkin olla. Tosta pitää olla varollinen vetää. Mut sit tossa on just se päätöspakkina, että otaks sä ton vedon vai syötön. Kun viime peleissä on aina ollut se syöttö, kun se on niin paljon varmempi. Matthews. Drag release ei ihan lähtenyt, mut Charlotte lähtee. Matthews. Hain Dragin etuseen. Siinä oli Kirby keskellä. Vähän toi Matthewskin rupee nyt läkkää 7-8.
Hieno puolustus. Just näin. Komeeta. Neloskenttä. Näin. Ja sitten. Sinne laita. Jedno Charalle. Laineelle. Laine! Nyt otti kyllä Sveiman aika ilmaisen. Ei edes kattonut lainetta päin. Ei mennyt edes jäihin. Otti vaan seisalta. Kriittinen fiilis, pitääkö tän ostaa vai onko skip? Muksut ja vaimo lähtee vielä tänään vekepäiväksi. Pahat tilanteet. On paha tilanne. Uhka vai mahdollisuus? Mä haistan mahdollisuuden. Nelson, nyt kiinni. Ei pääse. Hyvä Kölsik. Ja kattokaa. Kakkoskenttä. Ja sinne vaan. Siinä voi käydä noinkin, mutta tossa on hyvä chance, että sä saat vastaan. Ei oo pääsemässä. Täällä on Michael Jordan. Thornton. Marlowe. Thornton on nättiä, mut Swayman ottaa kiinni. Aika hyvä save kyllä. Jeremyltä. Toi Granlundin jalka näytti aika realistiselta. se on totta. Pitäisikö Ean patchaa silleen, että Mikke liikkuu aina niin kuin se liikkuu nolla energialla? Granlund on kyllä oikeasti ihan käsittämättömän hidas. Se on mun mielestä se isoin puutekin pelaajana. Peliälyhän on Mikellä ihan parhaimmistaan, mitä mä oon nähnyt. Siis Olaf Kölsik, herra jestas mikä torjunta. Siis ihan käsittämätön. Lähes eroottissävytteinen torjunta. Eroottissävytteinen torjunta. Tykkään kyllä Etsin tilan. Se tuli niin rehellinen. No. Keskellä Matthewsin ja siinä Näslundille. Ei laita. Riley. No mitä helvettiä. Hyvä Riley. Anava. Nice. Ja tulee keskelle. Pikku spinari siihen. Ja Matthews. 5 sekuntia. Laita Matthewsi. Etukulma. Matthews, mitä siellä kentällä nyt tapahtuu? Matthews, hei. Matthews. Tuu tänne näin. Hyvä ihme, kaveri. Tarvitaan parempi Matthews-jengi. Ei vitsi, nyt mä sain idean. Saaks mä tuolla 65 tonnin Matthewsi? Saaks mä 65 tonnin Matthewsi? Oh no. Oh no, mä voin ehkä saada sillä 65 tonnin Matthewsi. Se kyllä vähän kiinnostaisi. Kattokaa nyt mun niinku desktopin niinku taustakuvaakin. Se kattoo mua tossa silleen, et haluuksa mut? Ei. Matthews 80k, okei. Okay. Miten lapsi? Sä oot kysynyt ton pari kertaa, mitä meinaa? Mikä on eikä sun lempijoukko? Toronto Maple Leafs. Maybe it's Maybelline. Nyt kiinni. Ja no. Ja sitten Mikke Granlund isolla jalalla. Ja Teemun tontille ja Teemu siirtää. Ja Jokinen siirtää! Jokinen siirtää kiekon Venäjän maaliin. Miten lapsella menee? Kiitos kysymästä. Loistavasti menee. Ei mitään. Aktiivinen tapaus koko ajan. Siis aivan jatkuvasti liikkeellä. Päiväkodissa kaikkialla kysytään, että eikö tää niinku pysähdy koskaan. Aina mennään seuraavaan asiaan kohteen. Ihan mielenkiintoista. Ei mene pitkään, niin se pääsee onneksi lätkäkentälle sit kuluttaa se energiaa. Kaikki hyvin. Terve ja se on tärkeää. Thorntoni ei kauheasti tehoja tehnyt, niin se yritti taklaa tuonne koko maalivahin pönttöön, mutta ei tällä kertaa mennyt läpi. No niin, otetaan tosta. Oi! Kakku tämmönen iso seteli. Iso seteli.
Vieläkö voittoputki jatkuu? Vielä PS jatkuu. Puljujärvi jengiin. Hei, mikä on Puljujärven Huttukortin overall mulle tässä pelissä? Kertokaa mulle. Iso kiitos. Mikäs sun nimi on? Tuossa lukee vaan viiva. Iso kiitos viiva 10 eurosta. Come on. Mut joo, tää on 16 peli nyt. Vielä jatketaan. Hyvät näyttää. Ja Dakki ottaa sieltä niin. Tästä tulee enemmän paineet, mitä pidemmälle tää voittoputki jatkuu. Et kuinka kauan tää voi niinku kestää. Hyvä fiilis tällä hetkellä. Takis tulee. Ai, en saanut kiinni. Sillä ei Kölsikkaan voinut mitään. 7-9 olisi pulju. No ei itse asiassa huono ees. Miten vanha sun lapsi on? Vuosi ja 4 kuukautta. Aika lailla rupee nyt olemaan. No touhuikä. Kaikki puheet on vaan Sitten kysytään mitä eläinkirjat on tosi kovin hittejä. Oli mikä muuten passi, herra jesta. Tämä on isku! Se ei ole isku vyödalle! Se on isku maaliin! Kaikki eläimet on vaan ammu. Mitä koira sanoo? Ammu. Ei sano. Ehkä se oppii siitä vielä. Jos on isänsä tullut yhtään, niin se on vähän tyhmempi lapsi, joka tykkää sit urheilla. Katsotaan mihin suuntaan. Musiikki on tällä hetkellä kovassa lennossa. Tanssimuovit on hallussa. Ja Jordan. Hei muuten, tää on muuten 2 maalin peli nyt. Et nyt mun pitää keskittyä. Mulla on taas niinku liikaa mennyt chattiin fokusta. Nyt fokus. Hei, 2 maalin johto. Ei, voittoputki ei katke tämmösiä tyhmiä. Noniin, Thornton. Ja sinne! Miten ei Marloa paina tosta? Oli muuten hyvä tontti. Hieno. Ja Thornton takis. Ei vitsi, oli kyllä auki. Ei jumalauta. Hieno Jordan. Mike. Teemu. Me ohi Teemu. No, Teemu nyt ei ihan liikkunut, kun mä alusin. Pikku Carson. Sinne Granlundille. Teemu selänteelle. Viimeinen minuutti. Teemu. Suojaa kiekko. Teemu. Tekee mitä haluu. Teemu. Teemu selänne. Mitä se keksi? Mitä se Teemu keksi? Toadrakilla! Oi ja 2 tolpan kautta ulos. Vitsi oli nätti haku. Jordan. Jordan on vieläkin kentällä. Olisi ollut muuten ihan käsittämättömän hieno maali toi. Ja Teemu puolustaa. Ei anneta siihen keskelle. 30 sekuntia. Hyvät näyttää. Ei kyllä kaveri ei edes kerkii enää. Neloskenttä aski. Sieltä niin. Olisiko one time? Tässä on kyllä 25 sekuntia. Oho! No niin, no nyt oli vähän virhe. No, tiivis vaan. Hyvää jännitystä luodaan peliin. Cousins. Tehdään se joku hieno tähän vielä. Alright! Hyvä voitto. Voittoputki on nyt... Onko se nyt 16 matsia sitten? Come on, äijät! Itse täällä just ruokkimassa ammuuta. Kova. Toimiks Toronton pelit lapsille vielä? En oo kokeillut. Kyllä mä mietin, että tänä vuonna mulla on toi Espoon kausari. Niin kyllä jossain pelissä pitää käydä muksun kanssa. Mut mä en vaan, kun tässä on se ongelma, mitä mä sanoin, kun se ei pysy paikallaan. Et musta tuntuu, että siitä ei kyllä tuu vielä yhtään mitään, kun se ei vaan pysy siinä penkissä. Varmaan kiipes pleksi yli. Se olisi vaan, että anna se kiekko, anna se kiekko. Tuu tänne näin. Noniin. Eikä, tässä mulla on vieläkin se 66 tonnia. Joku sanoi, että Matthews on 80 tonnia kaupassa, mutta mä en tiedä, yritättekö te kusettaa mua. Mä menen kattoo sen Matthewsin, koska mä en tiedä, se Chicago-kenttä kuulosti kyllä aika fiksulta ja aika kivalta, mutta te tiedätte kyllä, että tää Matthews, kun tässä on... Me ollaan puhuttu siitä fiiliksestä, niin...
Ai. Vertaa hintaa. Niin, no 80 kiloa joo. Ei riitä rahatkaan siihen, niin ei tarvii miettiä. Ehkä me se Matthews saadaan sitten jostain myöhemmin. Tehdään se Chicago-kenttä nyt seuraavaksi. Eikin mitä tekisit, että saisit sun oman kortin huttiin? Se olisi kyllä nättiä. En koe, että on ihan mahdottomuus, koska onhan niinku esimerkiksi Nasherista tuli kortti. Se ongelma, mikä siinä on se, että mä teen niinku suomeksi, että haluuks ne sieltä Vancouverin officelta sitten tehdä suomalaiset kortit. En tiedä, olisi siistiä kyllä joku päivä. Tammenpää veskakortti. Hei, nyt ennen kuin mennään seuraavaan peliin, niin katsotaan leaderboardit, koska mä en ole hetken käynyt leaderboardilla. Onko lapsi testannut vielä lätkää? Ei ole luistimilla käynyt, mutta on sillä minipelisetit on ollut jo. Siitä asti kun rupesi kävelemään, niin tuolla yläkerrassa. Kyllä se niillä välillä. Tosiaan 16 voittoa. Katsotaan vähän, mua kiinnostaa tää kärki täällä, että... Mut hei, ei oo yhtään pelaajaa mun yläpuolella, joka ei hävinnyt kertaakaan. Tossa. South Show on 18-0. Joo. Täällä on pari. Sisu 21-0. Brad 21-0. Sisu on siis hallitseva Suomen mestari. Joo. Very interesting. Eiku peliä sitten. Mulla on itse asiassa pari pakettia täällä vielä. Avataan nää tähän väliin. 76 plus. Kuka voittaa kupi? Mitäs mä sanoisin? Siis tosi vaikea bettaa Floridaa vastaan, mutta kyllä se Toronton vuosi, ihan ilman Mitch Marneria, niin Toronton vuosi. Siis nyt mä en oo ikinä sanonut ennen kauden alkua, että Toronto voittaa, mutta nyt mä sanon, tää on Toronton vuosi. Kukaan ei usko. Marner, siis ilman Marneria niin ihan eri fiilis siellä playoffeissa. Nyt on ihan eri runko. Ihan eri fiilis. Semmonen promo tähän väliin, että jäsenet näkee siis kaikkiin Toronton peleihin reaktiot tällä kanavalla tällä kaudella. Runkosarjassa highlightteihin ja playoffeihin koko peleihin. Kuka voittaa liigan? No liiga on paljon vaikeampi. Mun pitäisi joku liiga semmonen tulostaulu veikkauskin tehdä, sarjataulukko. Mun pitää tutkia enemmän. Mulla on semmonen kärppäfiilis tällä hetkellä, eikö sinne on mennyt aika paljon? Siellä on raha. Siellä on laittu rahaa haisemaan niin sanotusti. No niin! Se oli Kärppien officelta. Mä oon niin huono luisteleva ja vielä huonompi maalintekijä, että mä pysyn tässä kannutusjoukossa, se on kaikista hyvin paras mulle. En malta odottaa, että pääsee töistä kokeilemaan omaa lemppariketjua. Mikäs se lemppariketju oli? En kattonut Ice Cagea. Näkyykö se Ice Cage mistään ilmaiseksi? Mä yritin nopeasti katsella, niin mä löysin vaan niitä maksullisia. Toronto-finaaliin. Toronto-vuosi! It is, hei, is it time? Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. It is. Mikä rekordi? 16-0 tällä hetkellä. Onks tarkoituksella vaan Tubes live eikä Twitchi? Joo, etsi, mä oon siirtänyt kaiken mun kontsan videot ja streamit nyt Tubeen jatkossa. Tää nyt tulee kaikki. Keskittää kaiken kontsan yhdelle kanavalle ja itelle kannattavampaa. Mut oli ilmeisesti aika makvanin matsi. Teo heitti mulle shoutout eilen videolla. Shoutout Teolle. Katso mun video. Me ollaan siis pelattu Teon kanssa samassa lätkäjengissä. B-ikäisenä. No niin! Easy J Sniper. Tää on hyvä pelimies. Itse asiassa, hetkinen. Viime vuoden SM-kisoissa mä pudotin tän äijän, oliko puoliväli erissä jopa. Ja sit mä hävisin semifinaalin Sisulle. Eli. Ammattimies vastas.
Katsotaan mitä pelaajia siellä on. Ruenik, Faber, Edward. Joo. Ja Toronton paidat totta kai. Tillikka. Mä otan viivan vaan. Ei päästä sitä viivan. Hienoa. No niin, sit isketä. Sit isketä vastaan. Ei tullut läpi. Takarsa. Faberi. Näin. Ja sitten kakkoskenttä. Peli haltu. Ei kun Morgan Riley. Katoin, että oikeesti monta kertaa niinku aattelin syöttää, mutta sitten jotenkin niinku, se otti vaan noita syöttölinjoja pois, niin ajattelin, että tosta nousee. Ai, ikävästi ohi. No, nyt on hikinen matsi. Kaveri tykkää pitää tätä kiekkoa. Niin kuin minäkin. Tässä näissä voi helpommin puolustaa, että... Ei oo pääsemässä sieltä. No niin, ja kolmas ketju Aski. Ja Matthews, 7-8 Matthews, kattokaa nyt sitä. On. Kato, tiukkaa puolustusta vaan, keskusta pysyy tiiviinä, kaveri pyörittää, mutta ei saa maalipaikkoja. Ja sit me isketään, 7-8 Matthews. Kuvitelkaa nyt, kun toi olisi 8-4. Kuvitelkaa nyt. Hieno. Mistä jäsenyyden voi ostaa? Se pitäisi olla siinä tilaamerkin vieressä ja sitten descriptionissa on myös linkki siihen. Noniin, kamo. Tärkeä maali. Ja kolmas kätty jatka. Näslund. Laidasta. Ja Dirty ampuu. Hyvä haku. Oi, ja turn! Okei, kävi ihan käsittämätön tuuri. Oli hyvä nousu keskellä. Vähän tuuri meni sisään, mutta hyvin noustiin siihen niin. Ja voittamaton. Sieltä. Kuka laittaa? Oliko se Tetchen? Joku naispelaaja laittoi kiekon omi. Rip selkäranka, peliostos. Noniin, nyt se tapahtuu. Kavo Etsu. Oi, voi lapset poissa ja nyt pääsee pelaamaan vähän energiaa. Kosens. Stone ja Markku Stone tolpassa, totta kai. Ei tuu läpi tosta. Quenneville. Ei taida olla pistol beat kuitenkaan. Vai onko 89? Ykkösketju. Ja Teemu. Vitsi, oli hyvä haku. No niin, ja ykköskenttä Aski, hyökkäyspaalutuksi. Pelaako Eki Hockey GM tai Liiga Börssia? En kyllä pelaa joo. Mä liian harvoin jaksan sitä jengiä. Tai jaksaisin säätää, mä tiedän jo tässä vaiheessa. Niin se ei oo ehkä mulle. Niinku semmosia lyhyisiin turnauksiin, tiedätkö se onkin MM-kisoja näin, niin semmosis kyllä ehkä vois. Mutta en oo itse asiassa ikinä pelannut. Ainoa fantasy, mitä mä oon pelannut, on se IHF Fantasy, kun oli pari vuotta. En tiedä, onko enää sitä. Chara. Ohjuri tolpassa. Loistavaa eka erä. Siis aivan niinku todella jees eka erä. Niin sitä pitää. Onko tuo kun maalivahdi syöttää, onko se tarkempi vai onko edelleen niin, että syöttää mihin sattuu? Kyllä se aina menee sinne suuntaan, mihin sä painat, mutta Mutta siis samanlaisia on veskan syötöt. Vai meinaatko niinku silloin, kun se on hallussa vai mailalla? Mutta en oo huomannut eroa veskan syötöissä, vastauskysymykseen. Onko tää Ekin vuosi? Onko?
Noniin, sit toinen erä. Pitää olla hereillä. Kova pelimies vastas. Nyt ei saa antaa sitä siimaa. Fokus pitää pysyä pelissä nyt. Itse en päässyt. Hienoa, ja Göysikot. Ai, oli huono. Pakis. Pakis onkin. Hienoa. Ja kakkoskenttä. Oli hyvä haku. Vitsi, kun olisi jäänyt johonkin jalkaan siihen. Siinä oli lähellä, että olisin päässyt puolittain läpi. Mä vähän riskillä hain, mutta toisaalta siinä oli tulos paha tilanne mulla omissa. Siinä oli 2-3 pelaajaa paineella ja mulla oli vaihto kesken. Niin toi oli ehkä silleen suht safekin, ettei menettänyt siinä kiekkoon. Ei oo pääsemässä siitä. Tiukka on viiva. Just näin, ja Raili painaa. Näin, kaveri yrittää kikkailla sieltä laidasta. Ei oo enää 25 enää. Ei, nyt oli huono. Oli huono. Mä just vaihon pelaajatkin vielä. Joo. Oli huonoa paikkaa vaihto, se kostautui nyt. Perkele. Noniin, kamo. Ja Laine. Pate Laine. Naatiskelee. Hyvä veto oli. Laine voisi upottaa. Ai. Näytti hyvältä toi poke tohon. Ehkä toi on vähän kun kaveri tulee L2, niin ei pitäisi painaa noin riski. Harvinainen jäähy tälle vuodelle. Ei mä pelaa alaspäin. Varmaan sekoittaa vaan kun on samat pelipaidat. Ja näin, 2-2. Nyt on huono vaihe pelissä. Pitää herätä nyt. Missä se Tami on? Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Joo, mä voin näyttää takut pelin jälkeen. Noniin, sit mennään. Mä pitäis saa kiekkokontrollia enemmän. Nyt oli huono syöttö. Hieno on. Miten ei dakki tää? Nyt oli kyllä virhe vihulta. Ai. Vähän ajaudun pienen. Miten tää kolmoskenttä nyt saa mut parhaat tilanteet? Doug Näslund ja Matthews. Pyörii. Meillä on keskusta. Jos meillä on tiukka tässä, niin me ollaan puolustettu aika hyvin. Molemmat kaverin maalit tuli kuitenkin mun virheestä. Just näin. Sit Hanaa vaan. Hyvä haku. Vitsi mikä blokki sen pakilta. Ois muuten ollut häkissä. Tiivis vaan. Onneksi ei kerki ennen. Tiukkaa matsia ja tiukkaa matsia, mutta se oli odotettavissa. Millä siellä kiekko Espoo päätyy tulevan liigakaudella? Mä luulen, että se on sama kuin viime vuonna. 7-9 on mun veikkaus. Sanotaan vaikka, että 8. Onko Toronton jengi Stanley Cup-mestari? Totta kai. Tässä pelissä helpompi laukoa tolppaa kuin tehdä maali. No siitä en tiedä.
Mutta joo, tolpat aika helppoa kyllä. Alright! Ja viimeisen erä. Kamo. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. Mä otin manuaali veskalla, tossa oli sulla maali. Ei vitsi, mä yritin syöttää. Helvetti. No. Ja tolpas. Hyvä oli. Ehkä on helpompi vetää tolppaa kuin tämä. Kakkosketju. Kaveri tulee kyllä agreja päälle. No ei, ja taas tolpas. Siis voi jumalauta. Ja Patrik Laine! Onpa vaikea peli. Onpa vaikea peli. Siis mä ajattelin, mä sanoin, että mä oon yksi harvoista niin kärkipelaista, jotka vetää tätä vetoa. Mut siis toi on nollissa toi Veskan energia. Patrik Laine, hullu veto. Kyllä se menee. 12,7 laukaisuprosentti. Tärkeä maali pois. Ja jatkuu. Kolmoskenttä. Ollut vahva tän koko matsi. En mä pitänyt mitään spinareita tehdä. Tiivis vaan. Sori, nyt jää puhe vähän vähemmälle, kun Märtä keskitti. Siis tää kaveri hakee koko ajan tosta tolpautta. Ei mitä? Se oli jo Kosenssilla. Kakku tämmönen. Kiitos paljon. Terveisiä Sveitistä, torille. Kiitos paljon. Katon ihan kohta. Täällä on vähän hikiset tunnelmat nyt nimittäin. Old Gold, kiitos paljon 10 Sveitsin rahasta. Mä en tiedä, onko toi euroissa. Eikö se mene aika yksi yhtä? Kiitos paljon. Terkkuja Sveitsiin. Vähän huono pakotus. Jordan. No niin, se taitaa ykköskenttä. Ei vitsi, oli takaisin. No Mikke. Ja Teemu! Ei Teemu! Miten sä et tee? Teemun tontti vielä. Kaikki tietää, että Teemun tontti on toi takatolppa. Ai. Siinä olisi Teemulla ollut. Missä välissä sait ton Tortonin, kun en ole paljon ollut livessä? Ennen tätä live. Vaihoin 585. 583 ikonia siinä. Ei vitsi, tää on ollut hikinen matsi oikeesti. Käsittämättömän soijanen. Noni. Yritän nostaa. Ei pääse. Ei pääse. Just näin. Päästi vähän helposti. Tuossa oli ikävä, kun mulla oli Tortto hallus, jolla oli 0 energia. Mä mietin hetken, että otaks mä ton bakin vai Tortonin, mutta luotin siihen Tortoniin, mutta se ehkä vähän kostautui tossa.
Tossa olisi Torttoni vähän parempi jalka, niin mä olisin varmaan kerennyt. Raili, mä en tiedä mitä botti Railikaan teki takatolpalla. Ai! Sitten etsitään ratkaisijoita. Ui vitsi, oli vihreä plus Granlund takis. Ei tuu saada läpi siitä. Hyvä save. Ja jatkoajalle. Huhhuh! Mitä tekisit, jos et sais pelata NRiä? Ai niinku duuniksen. En kyllä tietäis yhtään. Tällä hetkellä mä sanoisin, että jotain videotuotantohommia varmaan. Kun näitä on tässä itekin tehnyt aika pitkään. Onks NHL 26 parempi kuin 25? Mä sanoisin, että kannattaa käydä kattoo toi mun YouTube Shortsi, minkä mä julkaisin perjantai-iltana. Kannattaako ostaa NHL 26? Siinä mä kerron aika hyvin mun mielipiteet. Onko eka häviö? Kertokaa chatissa. Tiukkaa on. Maalista poikki. Noniin, kamo. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella, voitte tai kuolema. Ai kun on maali, hienoa. Nyt fokus vaan. Mä oon tosi hiljaa tää OT, koska nyt pitää kesken. Ei Teemu! Hieno. Ja Marlo. Mene. Ei vittu, mihin tää syöttä meni? Ei jumalauta. Maalin taakse, please. Tää on mun kiekko. Hei, lagaa, mitä helvettiä? Lagas just, ui saakeli. Ikävä. Okei, meni ihan väärään osoitteeseen, mun piti laittaa Dagille. Toi pitäis varmaan laittaa ikonina itse asiassa. Kaksi on tolleen samassa linjassa. Tiukka tunnelma. Vähän hapoilla äijät. Tiivis vaan. Ei tuu. Tiivis keskeltä. Ai mikä muu. Se on kyllä kokeillut tota monta kertaa. Se meni mun piikkiin. Ai. Se on muuten sillä lailla, että pojat me hävitään tää peli. Olis pitänyt olla hereillä siinä. No, ei mitään. Hieno matsi oli kyllä. Sinne meni voittoputki. Onko toi Hutin palkkakattohomma toimiva? Itse huutelin sen perään jo pari vuotta, jos vaan balansset niin hyvä. Kyllä mä oon ite tykännyt itse asiassa aika paljonkin siitä. Ja tuo vähän muutos tuohon jengin rakentamiseen. Palkkakatossahan ei vielä mitään väliä, koska se on toi 100 milliä ja pelin alkuun, niin se on tosi vaikea saada se yli, mutta... Ai, ikävä häviö. Ikävällä tavalla ensimmäinen häviö. Ja ok matsi.
Toi kyllä toimii aika hyvin. Mä mietin välillä, että pitäisikö olla aggressiivinen puolustuksessa, koska toi äijä tykkäsi pitää tätä kiekkoa tosi paljon. Mutta kyllä toi aika hyvin toi puolustus pysyy kasassa. Miettii niitä maaleja, niin se eka oli se mun kiekon menetys, toka oli jäähy ja sitten kolmas, niin kolmas niin oli toi tuot kulmalta. Olisiko nyt rahaa hankintoihin? Mun pitää vielä saada enemmän. Mulla on nyt joku 70 tonnia. Mä tarviin Hossaan ja siihen Roenikkiin, minkä mä haluun, niin mä tarviin siihen 80 tonnia. Noin. Ai. Se on tää mun seura. Joina on live ja jätkä, jos lopettaa peliä ja voittoputki menee siinä. No. Ihan positiivinen fiilis jää kyllä matsista yleisesti. Kyllä tossa aika hyvin paikkoja niin pystyi luomaan. Ja tuntui just, että puolustuspäässä oli enemmän hallussa se peli kuin vastustaja. Mulla oli vielä pari tonttia tehdä siinä lopussa, mutta ei tällä kertaa. Mutta alright, seuraava matsi. Nyt katkaistaan saman tien, ettei nyt tuu mikään häviämisen kierre tästä. Ja otetaan se voitto, mikä meille kuuluu nyt tähän näin. Iso stadion. Jengi kyllä tykkää pelaa näillä isoilla stadioneilla. Brysgalov. Muistatteko Ilja Brysgalovin kommentti? It's only a game. Why you have to be mad? Noni, come on. Ota alas. Hieno Teemu. Anna vaan Teme. Etune. Ei vittu. Hieno. Tää on meidän. Se on meidän kiekko. Just näin. Thornton rystyllä. Toi Thornton täytyy sanoa, en tiedä mitä chatti on mieltä, mutta Thornton tänään on ollut pettymys. Ei oo kyllä oikein hyökkäyspäähän näyttänyt mitään. Toi tuntuu paljon paremmalta itse asiassa toi Marlowe siinä vieressä. Ei, nyt oli huono peli. Roenik keskeltä. Ei voi päästä. En ole nää synty. Noniin, sit toiseen suuntaan. Matthews. Matthews Sakin. Ei takis. Hyvä Bryskalu. Ei se ollut mulla maalissa. Mulla on Kölsikin vielä. Ja ikuisesti. Laine. Pate on kyllä ihan uskomaton. Yritin Toadrek vetoa. Siitä olisi voinut melkein jatkaa ton Toadrekin tonne rystylle. Laine pitää pysyä kurissa. Ollaan nähty toi meidän Laineen vaarallisuus. Nyt on aika ulkona toi mun kassari tuolla. Dirty. Räpylälle tolpassa. Toi on siis tosi hyvä veto vetää raitilla tosta tonne rällälle. Kaikki vaihtaa, oho. No, Jordan hoitaa. Ja Dirty vihreä. Piti kokeilla. Ehkä vähän huono veto, mutta kyllä me tiedetään vielä, että noi voi mennä. Ykkönen aski. Ei oo niin soijainen pelin lopussa, niin pystyy vähän puhuukin peliaika. No niin, Risto, nyt loppuu spämmäily. Se yksi viesti ehkä riittää, eikö? Eikö niin? Karssa. Formulaa tulee sitten, kun mä kerkeen. Seuraava jakso on jo rekattu, mutta varmaan eli ensi viikolla. Raili, nyt sinne kilvelle. Faber. Nyt tää huomaa, kun on päässyt nyt näitä levuja ylös, ollaan täällä kullassa, niin nyt niinku... Tää peli on muuttunut vähän enemmän tämmöseksi, tiiäksä, hitaammaksi temmoseksi. Enemmän nyt menee pyörittämiseen taas ja vähemmän semmoista niinku vastahyökkäyshanaa. Mutta se kyllä johtuu, äsken oli iso kaukalo eikö ollutkin ja nyt on taas iso kaukalo. Se johtuu siitäkin. Iso kaukalo menee aina tähän pyörimiseen, kun täällä on niin paljon tilaa. Pienessä kaukalossa pitää muutenkin tehdä nopeammin ne ratkaisut. Pate.
Pate ja Patelainen. Siis joka ikinen kerta. Ei ole lasten katseltavissa tämä. Ihan uskomaton kaveri. On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Et oli äijä, aivan elukka! Olisiko ne taktiikat vaikka ensi peliä? Ai sori, joo, mä unohdin näyttää. Joo, muistutan mua vielä, jos mä en muista. Mä yritän muistaa. Mä nyt onko löytänyt aika pakut yleisesti, millä mä oon pelannut. Voin näyttää kyllä mielelläni. Miten voi canceloida syötön? L1. Mä käytän itse asiassa koko aika sitä. Se on semmonen juttu, mitä aika harva itse asiassa käyttää. Mun mielestä, mutta olisiko back opening jälleen paljon pistetään? Mitä vittua? Ai, jenkin haluu nähdä. Siis jos te siinä mielessä donatatte mulle, että olette nää pakkoja, niin kyllä mä voin pakkoja avata, että ei niinku siinä mitään. I don't mind. Karssa. Tiivis vaan. Hyvä Faber. Hyvä puolustus. Ja sit löytyy. Tammu. Ei vitsi, nyt on keskeltä. Toi niin paha veto. Kölsik, kattokaadu. Pesusieni siellä maalissa. Just, miten ei laide saanut? Meni kiekko just tosta se auto. Kauan live kestää. Nyt on mennyt pari tuntia. En mä usko, että montaa peliä. Voitaisko jopa jättää tähän? Katsotaan mikä tilanne. Nyt kun tuli toi häviökin tosta. Niin. Tän jälkeen ehkä maks 1 peli. Oi! Kakku tämmönen. Iso se. Uskallanko mä katsoa? Älä viitti, et sä taas laita 50. Tällä saa. Mitä? Ja tuble. Ei voi olla totta. Oliko toista kertaa tänään 50? Siis herra jestas. No joo, ei mitään. Iso seteli ja... Tehdään ajat niin, että tää on mun viimeinen peli, ellei mä nyt häviä tätäkin. Kyllä se häviöputki pitää sattua, vaikka eihän mä häviä, mutta Kakku tämmönen. Ei jumalautaa. Äijät hei, oikeesti. Juupakkoja auki vaan iloisesti irvistävä hymiö. Joo, käsittänyt. Oi. No niin, mä voin 50 vaan pakkoa tän jälkeen. Huhhuh. Mikael Grallu. Saadaan ainakin jengiä paremmaksi. No niin, nyt fokus taas. Tääkin vihu osaa pelaa nyt. Nyt oikeesti. Hei, come on nyt. Ollaan kultaränkis nyt. Ei tuu ilmaiseksi enää. Nyt pitää taistella. Katon nyt. Vihu tulee. Hieno. Ja siihen hieno passi. Ja Kirby Duck painaa etukulma. Oliko 4. kenttä jopa? Ei kun itse asiassa 3. kenttä. Nää sun tuli laidasta ja Duck laittaa. Oh my god. Kakku tämmönen. Iso seteli. Ai vitsi tää otti kyllä. Vähän ekstraa vielä. Kiitos. Oh my god. Dirty. Jordan. Miten ei mene? Marlowe. Dirty. Laine. Pate. Dirty. Kakku tämmönen. Elä viitti. Iso seteli. Siis en mä pysty keskittyä tähän peliin. Ja lisää. Thornton! Joe Thornton! Heräsää se mies! Lämäri tulee! Avefi, kiitos 200 eurosta. Mä pelaan paremmin. Tämmönen. Iso seteli. Ekstraa. Joo. Kakku tämmönen. Iso seteli.
Joo. No niin, vielä parikymppiä niin avaa satasella hymiö. Mä koen. Kakku tämmönen. Siis mitä helvettiä? Mitä tää tapahtuu? Pistetään nyt mukava tasaluku. Joo, kyllä mä laitan. 100 laitetaan. Mutta enempää mä laitan. Oikein 100 jää. Se on EAlle tarpeeksi rahaa. Vai on kakku tämmönen iso seteli? Mitä ihmettä? Ihan uskomatonta. Lähtee ihan handusta. Lähtee ihan handusta. Joo, ja muistakaa siis niin kuin ihan nyt yleisesti, että se mitä mulle lahjoittaa, niin siitä lähtee vielä verot päältä. YouTube ottaa pikku osan. Että jos te lahjoitatte 100, niin mä en saa sitä 100 ihan täsmälleen. Mutta joo, voin kyllä siis avata 100, kyllä. Tullut sen verran settiä, että mitä helvettiä. Te ansaitsette pikku huntin back openingin tuolta. Oli muuten ei niinku mitään hajua, mitä tossa toisessa erässä tapahtui. Mä niinku sanoin, että pitää ruveta keskittyä peliin ja sit lähti homma ihan laukalle. Ja Vai on kakku tämmönen älä viitti. iso seteli? Sit me johettiin yhtäkkiä. Mitä? Menee päivätyöstä. No menee päivätyöstä, joo. Aiplur, kiitos 5 kanavan jäsenyyden lahjoittamisesta. Iso seteli. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Tää on mun unissa yöllä tää biisi. Tai biisi, kun toi iso seteli. Nyt fokus. En mä pysy perässä. Kuukausi maksaa 500 €. Mennään syvä. Kosens. Ja takatolppa Teemu. Vitsi toi Teemu on jätettä. Mut Teemu hei, tiedätkö mitä? Mä saan avaa 100 pakkoon, niin se voi hyvin olla, että sun tilalla on kohta, kun tulee joku eri pelimies tossa ykkösessä. Ei oo vakuuttava! Oisko mulla häviöä tällä hetkellä, jos Teemu Selänne olisi 2 paikasta tehnyt tossa viime pelin lopussa? Kattokaa nyt, kun Teemu supii tyhjää tuolla. Okei, Teemu, okei. Teemu vaan oli, että... Mitä? Avefin kiitos eurosta. Vedu kiitos 5 eurosta. Jan kiitos 5 eurosta. Nyt pitää laittaa yksi manuaalinen täältä. Rahantuloa ei voi estää! Bravo. Vai on kakku tämmönen iso seteli? Eikö? No nyt kilahtaa. Verorahaa. Kiitos paljon, on gold. Kiitos paljon. Kiitos. Voinko mä muuten sanoa? Torton. Siis pelin tasohan niinku nousi ihan niinku huomattava. Kun mä vaan niinku hymyilen täällä. Ruenik. Laidasta. Tiivis nyt, hyvä kölsikki. Voidaan laittaa peliin. Yksi kuukausi maksaa 500 €. Ja Vedu, kiitos ykkösketju jäseneksi liittymisestä. Iso kiitos. Vamo. Rupee jäseniäkin kertyy. Rupee nähdä. Ja Torttoni siitä ilmaveiviin. 100 pakkoja. Herra jestas. Meillä on McDavidin kohta jengissä. Meillä on McKinnon jengissä. Meillä on Auston Matthews jengissä. Meillä on Barkov Rautanen. Meillä on kaikki kuukausi täällä. maksaa 500 €. Ja lisää tulee Heikki Lantta. Kiitos paljon ykkösketjun liittymisestä. Unbelievable äijät. Unbelievable. Nääslundi. Laittaako sisään? Nääslundi. Ja takatolppa. Muista takut. Joo, hyvä muistutus. En olisi muuten muistanut. Peli on lopussa. Oli kyllä niinku, siis täytyy sanoa, että tämä viimeinen osa tästä pelistä niin meni kyllä niinku ihan sekunnissa. Ja oli muuten pelin tasokin aika hyvä. Tässä kun ei mieti ihmeempiä, niin tässä pelaa paremmin. Kato, lähtee tämmösiä Matthewsin Toad-Rack-rannareita täältä. Ja Faber. Kiire on! Noin. Toi Faber on siis, toi on pakko olla. Toi on varmaan tommonen Pirkka Keilma-karpa luulisin.
Nöyrä 506, kyllä. Hinta on jäsenyydellä. – 35 sekkaa. Nyt hereillä nyt. Keskusta. Ei päästä enää. Hei, Kölsik nyt. Hyvä. Pois alueelta. Ei tarvi katsoa enää Leo Carssonikaan ykköskentässä. Ja Teemu. Onko Teemulla näyttöjä vielä? Siis toi Teemun korttihan on tosi hyvä. Ja sehän on ihan ylivoimainen tässä pelissä. Mutta... Siis sillä niinku nopeudelta ensinnäkin. Mutta en mä tiedä, niinku 96 nopeus niillä vetoarvoilla, mitä silloin on. Onko se ollut vähän pettymys jopa? Siis Patrick Laineen 82 kortti on ollut parempi kuin Teemu Selänteen 88 kortti. Niin uskomatonta kuin se on. Mitä F1 menee tänään? Ferrari voittaa. Mulla on vahva fiilis, että Ferrari voittaa. Mä toivon, että mä oon oikeassa. Statsit varmaan vähän valehtelee. Niin, siis se on. Ja kaikki pelaajat niin arvoista lukua niin riippumatta niin käyttäytyy vähän eri tavalla. Okei, eli nyt sitten tämän streamin loppuun 100 eurolla pakkoja. Kiitos teille. Alright. Te rahoitatte mun huttijoukkuetta. Onks täällä katsotaan? Oi. Okei, mä näytän nämä taktiikat teille aika. Kun näitä on paljon kysytty. Eli näillä mä oon pelannut. Itse asiassa mä vaihennan nyt tänä peliä alkuun. Tää aluepainostus oli huono. Eli ensinnäkin 999. Sun pelaajat on tosi aggressiivisia näin. Mä kerroin eilen striimissä, mitä mikäkin nää slideri niinku tarkoittaa. Eli jos te haluatte tietää, mitä kaikki meinaa, kattokaa eilisen striimin. 1 kuukausi maksaa 500 €. Niilo, kiitos paljon ykkösketjusta. Ykkösketjun liittymisestä. Kiitos paljon. Eli ykköskentällä maaliedusta, neloskentällä maaliedusta. Ihan vaan, että saa jengiä maalille. Ja sitten kolmoskenttä, ehkä just enemmän kuin se rupeaa rullaa se erä siinä, niin sitten mulla on maalin takaa, että mä saan vähän enemmän sitä pyöritystä. Että se ei ole koko aika vaan sitä maalille menoa, mitä se vähän niin kuin on tuolla maaliedustalla. Sitten puolustuksessa pyöritä laukase on 3. Tämä mennään käytännössä sitä, että kuinka hyvin sun pakit nousee sen keskelle hakee vetopaikkoja. Mä tykkään, että se on aika matalalle, että ne ei liikaa nouse, ettei tule liikaa vastahyökkäyksiä omiin, mutta tommonen pieni vetohaku tossa. Ja täältä löytyy muuten virhe. Viiva nousu aina nollissa, että sun pakit ei ylipelaa ja vihu ei pääse vastareihin, läpiajoihin. Sitten mulla on ollut... Nää on ehkä kaikille semmoiset takut, mitä mä suosittelen. Aika passiiviset, mutta todella hyvät. Todella hyvät. 1-2-2 passiivinen, 1-2-2 punainen keskellä. Normaalia vetäytyvä. Tässä sä voit antaa semmoisen pienen paineen, mutta niin kuin olette nähnyt, sulla pysyy tosi tiiviinä se keskusta näillä takuilla. Ja mä oon tykännyt siitä tosi paljon. Mutta sitten hyökkäyssuuntaan mulla on ollut kaikki peliin, sinivivat toiselle ja avoinna pysyminen. Kaikki peliin, että sun pelaajat liikkuu koko aika ylöspäin. Tää on tosi hyvä. Ehkä pelin lopussa niin kannattaa ottaa kaikki peliin pois, jos sä johat. Esimerkiksi siinä pelissä, minkä mä just hävisin, niin en ottanut viikalla 3. erässä tai siinä lopussa. En tiedä, olisiko pitänyt, mutta kuitenkin se on aika aggressiivinen. Tätä voi käyttää myös vähän matalemmalla, mutta näillä mennään. Ja sitten on äijä taika. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. It is. Is it time? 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 75 000 kolikkoa tilillä ja täällä on 13 000 NHL-pistettä. Herra jestas. Korttitiedot piilo. Is it time? Hagel on mun isoin nosto tänä vuonna, mut nyt on 100 € pakkoihin äijät. 100 €. Is it time? Is it time? Is it time? No niin. 13 000. 13 000. Ja tästä lähtee. 800-sella. Vai onko kakku tämmönen iso seteli? Popo Jolle, kiitos 5 €. Joko Pasi Rautiainen laitettu soundboardiin terveisin Pasi Rautiainen fan club? Ei oo Rautiasta laitettu. Mä tarvisin varmaan erikseen tämmösen futis-sliderin tänne. Mä lupaan, että ensi viikolla löydetään joku Pasi tänne. Noniin, eka pakka. Ei tuu mitään, mutta se on se viimeinen kierros joka kerta. Se on se viimeinen kierros. Mitä täältä tulee? Kirby Duck. Lanny McDonald.
Hughes. Ja siihen jäi. Ensimmäinen pakka on pettymys. On pettymys. Tämähän on totaalinen farssi. Mutta ei se mitään. Tästä se lähtee. Paljon on pakkoja. Tää oli vasta 800 tosta 13 tonnista. Tilillä on katetta tällä hetkellä. Noniin. Eli siis joo, 1500 pakkoja, mutta mulla on vaan 2 niitä jäljellä. Eli mä ostan nää loppuun. Sinne menee 3000 pistettä. Mun pitää ostaa muita pakkoja sit tähän väliin. Nyt ennen sitä. Mulla ei oo 800 siikaa enää. Et mun pitäisi varmaan vähän huonompia ostaa tässä näin. Siis olisko niin kuin Hutin terveystulias tarjous? Jokainen paketti takaa vähintään 1 82 pelaajan ja 2 80 plus pelaajaa. Mut ei voi kaupata, mutta mulla on niin huonoja pakkoja täällä, että mä luulen, että tää voi olla silti niin kuin, vaikka ei voi kaupata, niin tästä voi tulla jengi jotain tosi hyvää. Mä kokeilen miten naukahtaa, katsotaan. Noniin. Sitten tarvitaan, Okei, tätä mä just meinaan. Sam Reinhart aivan saman tien joukkueeseen. Silloin kun on se Game 7, vai mitä Tami? Se on 7. peli, niin mä sanon. Tää kaveri tekee 4 maalia, okei? Se on nähty. Taisi olla Game 6, mutta kuitenkin. Tosi kova. Ja lisää tulee Macklin Celebrini. Maailman parhaita ääninäyttelijöitä jopa. Siis niinku into on ihan next level äijällä. Ja Celebrini ja Reinhardt saman tien. Lafreniere, tämähän on ihan hullu pakka. Siis joo, näitä ei voi kaupata, mutta siis ihan hullu pakka. Kannatti ostaa. Reinhardt ja Celebrini. Todella hyvä. Aivan loistava. Ja sitten 11 000 pistettä jäljellä. Ostetaan yksi tämmönen 300 tähän näin. Prossat on ehkä pieniä, mutta 4 pelaajaa 2 kierroksen aikana. Voi naukuu. Joku sanoi tänään chatissa aiemmin, että tämmöisestä pakasta nauku Nathan McKinnon. Se voi olla, että tästä tulee. Nordström, Reini. Noniin, Kamo. Hiili. Henning. Shepard. Ei tää. 300 pakkaa ei nyt tällä kertaa maksanut niinku ollenkaan. Mut ikoni pelaaji. Kamo. Mitä seuraavaksi? Ennakkokäyttö. Oisko näitä tonnin pakkoja? Näitä olisi 4 kappaleet jopa. Tämähän on parasta ennakkokäytön pelaajavalitapaketti. Mut nää maksaa tonnin. Mulla olisi näitä 4. Sisältää 8 pelaajaa. Jokainen paketti takaa vähintään 1 80 kokonaisuuspelaajan. Kokeillaan tämmöstä. Mä en tiedä, onko mä avannut tämmöstä vielä. Kokeillaan eri pakkoja. Joo, mä avaan näitä. Katsotaan. 300 pakkaa ei vakuuttanut. Tonnin pakka. Sinne meni 1000 pistettä, kun kaivoon meni. Ei mitään. Toinen heti perä. Noniin, ja. We need cards. Joel Blomqvist. Ei oo se, mitä mä haluun. Jyrki Lumme, suomalaisia tulee. Oisko vähän parempi suomalainen tähän vielä? Arnott. Korkeit overalleen, mut ei. Ei lähe. Näillä alumneilla on vähän arvoa. Arnott Lumme on semmonen niinku 6-7 tonnia. Niillä on arvoa, mut me etitään enemmän. Totta kai etitään enemmän. Niin, me ollaan lähempänä Roinikkia noilla. Noniin. 8900 pistettä. Otetaanko vielä 1 tonni kokeilu? Tää ei oo kyllä ollut mikään paras, mutta mulla ei oikein ole mitään muitakaan pakkoja. Nämä Fresh Ice-pakat, näiden prosenttichanssit on niin huonot, että mä en avaa noita. Otan näitä. Hyvin menee Saku. Täällä on käynnissä 100 € Hut Pack Opening. Sponsored by chat. Come on. Elias Lindholm. Olisiko se pasta? Kato joku toinen Boston pelaaja, Lash. Mutta kiva nähdä, että liigakortitkin on niinku suht käytettäviä. England. Nää tonnin pakat ei napsu. Mutta meillä on vielä 8000 pistettä jäljellä. Ei se tarvii kuin se 1 McDavid. TX. Ei se tarvii, niin sit se kaikki on se arvosta. Mulla on 1500 pakkoja, mutta näitä on 2. Me säästetään ne loppu. Mä tarviin niihin 3000 pistettä. Täällä olisi 400 pakka. 80 plus 30% chance. Se ei ole hyvä. Mä otan 1 300 tähän väliin.
Lähdetään kikkailemaan, lähdetään katsomaan. Yksi kautta. Ekalla kierroksella, ei mitään. Mites toinen kierros? Onko se voittoputki vielä päällä? Ei oo, jatkoajalla tuli häviö. 17 ja 1 on tällä hetkellä. Ikävä. EA vois mun murheita vähän tällä hetkellä vähentää. Mutta ei näytä hyvältä. EA, mitä täällä tapahtuu nyt, hei? Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Teidän on hyökättävä, eikä vaan saatana odotettava. Milloin se on seuraava maali? Tonnipakat. Kyllä mulla on 1 tonnipakka jäljellä. Nyt pitää EA naukua. Ei tää voi olla niin vaikeeta. Reed Larson. Eklund. Adam Fox! Okei. No niin. Hyvä. Rangers, Jenkki. Mun mielestä Rangers ja Jenkki pysty käyttämään jollain tavalla pakistossa tohon kemioihin kanssa. Foxi on hyvä. Se oli mun paras pulli tähän asti. Tää on pakko olla... Mä luulen, että tää on kalliimpi kuin Haageli. Foxi on hyvä. Loistava. No niin, EA. Rupeshan siellä tapahtumaan. Ei tarvitse kuin pari sound alerttia vaan, niin sehän on siinä. Joo, Reinhardt oli hyvä. Toi on hyvä. Ja meillä on vielä 6 tonnia. Kyllä tää tästä iloksi kääntyy vielä. Mut nyt on ikävä tilanne, koska meidän pitää käyttää 3000 pistettä vielä johonkin muuhun kuin noihin 1500 pakkoihin. Ja täällä ei ole mitään hyviä pakkoja. Syy miksi mä edes katon näitä Fresh Ice-pakkoja on nämä prosentit. Kattokaa nyt. 83 plus pelaajan prosentin chassi ja tää maksaa 1500. Mä en vaan niin kuin käsitä, miksi tää on näin kallis. Siis en käsitä. Ehkä se on tosta vaan, että siitä saa 20 pelaajaa. Mä luulen, että se on sen takia. Mut kokeillaan ennakkokäytön yhdistelmäpakettia. 80 pelaaja on... Oliko 30% chance? Ja sekään nyt kyllä mikään paras on. Katsotaan mitä sieltä tulee. Logo. Niin täältä saa näitä stadioneita. Zimmer. Charlie Zimmer. Suoraan jostain 70-luvun filmistä. Joo. Niissä ne prosentit, mitä enemmän ostat. Niissä nousee prosentit, mitä enemmän nostat niitä. Ei kai. Mitä? Vai nouseeko? Venäs nyt, toi on 31. Ei kai, oikeesti. Fodderipakka. Niin, se on just semmonen. Napsuuko. Tässä ei ollut kyllä hyvät chanssit. Mä luulen, että tää on vähän tämmönen. Tää on vähän tämmönen tylsä pakka. Pitää etsiä jotain muuta. Ei tässä noussut noin prosentit. Milloin Pekka Rinne maali? Sitten kun Kölsik ei saa mitään kiinni. Mä en tiedä tapahtuuko se milloin. Okei, nyt on ongelma. Siis tää on parastaan 300 pakka. Näin se vaan on. Et mä vedän 300 pakkoja. Näitä itse asiassa availlaan tässä aika pitkään. Eli availlaan 300 pakkoja siihen 3 tonnia asti. Kiekko, Espoo. Mä menen Lahteen kattoo Espoon liiga-avausta tiistaina. Ja hei, tänä vuonna myös info. Mä tuun käymään jokaisessa liigahallissa ja tekee blogin siitä. Eli mä tuun käymään kaikki paikkakunnat läpi tällä kaudella. Ja mä yritän tehdä tän niinku tämän vuoden aikana jopa, että se tulee niinku tosi nopeasti. Tosi nopeasti sit vlogeja tuutte näkee. Mä rupean seuraamaan liigaa taas nyt. Let's go. Leech. Tervetuloa Poriin. Mispä istut? Mä en tiedä vielä. Mun koira on Porista, mä ihan mielelläni käyn Porissa. Tuleeko niistä infoa, milloin menet mihinkin peliin? Joo, kyllä mä voin, seuratkaa mua Instagramissa, mä voin siellä sanoa sitten. Mulla on vähän, mä en oo vielä tehnyt mitään aikataulua, mutta mä tuun kyllä aika nopealla aikataululla se vetää sitten. Aina kun mahdollista mä yritän mennä Espoon, just nimenomaan Espoon peleihin, että mä saadaan niinku Espoolta. Se voi olla, että mä tuun näkemään livenä niinku, ei nyt ihan kaikkia tietenkään voi, mutta varmaan niinku 75 pinnaa Espoon peleistä tällä kaudella livessä. Alright. Ja pakat jatkuu. En suosittele tulla Kouvolaan.
Ei se nyt voi olla niin paha. Lähdetkö Espoo-kantteen megamatkalle Kouvolaan? Milloin semmonen olisi? No sehän voisi olla ihan hauskakin. Joo, nää 300 pisteet ei nyt, nää 300 pakat ei nyt maksele, mutta täällä ei oo parempiikaan. Ei oo parempiikaan. Kohta me päästään siihen 1500 big boyhin, eikö niin? Big boys need to be big boys. Lisää tulee. 1 100 000. Mä en luota niihin aispakkoihin. Mulla ei oo enää muita. Oot mun lempitubettaja. Iso kiitos, iso kiitos. Siinä luki, jokaisessa paketissa on suurempi chance saada tuoretta jääpelaajia. Joo, mut se... Okei, no niin. Oli aikakin. Let's go, äijät. Nyt rupee olemaan aika hyvä. Rupee olemaan aika hyvä. Robert Thomas. Jos seuraatte Chicago Blackhawks franchisea NR25 lopussa, niin absoluuttinen legenda. Mä olin niin kuin näin lähellä, että mä olisin tilannut. Jos me oltais voitettu Stanley Cup siinä Game 7 Torontoa vastaan, niin mä olisin ostanut ajan pelipaidan. Siis toivon ihan hyvin jäädä jengiinkin. Ja muistellaan sitä, että St. Louis Suomi Ottava kentällä sai +2 kokonaisuuskenttiä. Eli Thomas Barkov kenttä esimerkiksi. Tai Thomas Rantanen tai teeksä joku tämmönen, niin voisi olla erittäin todennäköinen. Tai niinku mahdollinen. Jopa Kyle Turris. Ainoa mikä mulla tulee Kyle Turrisesta mieleen oli se, kun se oli haukkunut Ouluun silloin, kun se pelasi Suomessa. Suomessa silloin työsuluaikoihin. Noniin. Eki en nosta pakkoja tammenpää. Hei. Chat, mä lupasin chatille, jos sieltä tulee lahjoituksia, niin mä ostan ja sieltä tuli sitten niinku ihan helvetisti niitä. Niin. Näin se on. Yleisölle viihdettä. Laine Hossa Roenik-kenttä. Joo, kyllä se saadaan nyt ainakin tehtyä. Mut mä luulen, että mä saan tehtyä katon molemmat. Mä luulen, että mä saan Laine Hossa Roenik-kentän ja sit mä saan... Mähän saisin ehkä sen Tevonkin. Meidän pitää katsoa noita jengitilanteita tämän jälkeen. Mut mä luulen, että kentälliset menee kyllä aika uusiksi nyt näillä pakoilla. Turris oli myös haukkunut ABS-asemien lounaspöydät. No hei, mut toi on vähän. Hei, mun mielestä ABS:n lounaspöydät on ihan jees. Folignolla on muuten jonkun verran arvoa, koska Chicago-pelaajat maksaa sattuneesta syystä aika paljon. 12-1 rekordia, nyt on 14 ja 11. Oho, siellä on vähän mennyt alamäkeä. Mut noi pelithän kovenee, mitä enemmän sä voitat. Ei 3 pakkaa enää, ja sit päästään 1500 pakkoihin. 24.1. on se megamatka. Joo, katsotaan tosiaan miten ne aikataulut menee. Mä luulen, että mä tuun kiertää kaikki noi paikkakunnat nyt tämän vuoden puolella. ...92 nopeus. Mitä ihmet? Louis Capo Rosso, 92 nopeus. Ihan hinnäkemään. Mulla ei oo mitään liigapörssikimppaa, ei oo. Koska Matthews Brady tatsukenttä. Ai, olisi aika sytyttävä. Kyllä, siis Matthews on ihan pakko saada jengiä tämän jälkeen. Menetkö tiistain kauden avaukseen Lahes? Joo. Menen. Tarvitaan joku crazy full. Niin tarvitaan. Noi on kivoin noi Thomasit, Reinhardtit, siis Haagelit, mitä mä oon tässä saanut. Tosi hyviä, mutta ei oo semmoista, tiiäksä, ei oo mitään pankkiin räjäyttävää pullia tullut vielä. Joo, tosiaan IGstä voit sit seuraa aina missä kaupungissa mä käyn. Noniin. Ja propsit kanssa Rapsulle ideasta. Rapsula teki tota viime vuonna. Siitä toi idea vähän niinku lähti. Kiertää kaikki liigakaupungit. Mä en itse asiassa tiedä, saaks Rapsu ikinä loppuun. Mulla on just tavoitteena, että mahdollisimman nopeasti kiertää. Semmonen iso hype tohon liigakauden alkuun. Koko aika reissus. Nää pääkaupunkiseudun pelithän on helppoja, mutta ne on vaikeet se Oulu ja... Sitten kun mennään sinne Ouluun ja Vaasaan ja
Ne pitäisi jotenkin yrittää yhdistää mahdollisimman fiksusti. Alright, nyt on äijät 3000 pistettä, hei. Easy time. Easy time. Easy time. Easy time. 1500 It is. pistettä. Ennakkokäytön pelaajavalintapaketti. Valitse 10 pelaajaa 5 kierroksen aikana. Jokainen paketti takaa vähintään yhden kokonaisuus 80 plus pelaajan. Chanssit on isot, johonkin iso. Easy time! Easy time! Niklas Kokko. Huikea äijä. Greg Anderson. 81 alumni. Mä oon tyytyväinen 81 alumni alkukierrokselta. Pitäähän toi Kokkokin hakea tuolta. Naukuuko? Halutaanko me tänään äijät tätä? No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Me halutaan tää tänään. Me halutaan se McDavid tänään. Me halutaan se Matthews tänään. Me halutaan se tänään. Nelosrundi. Hiljasta on, mutta se on se viimeinen. Se on se iso viimeinen. Tuu tänne näin. Tuu McDavid tänne näin. Mark Stone. Ken Hodge Senior. Ja Wyatt Johnston. Tämähän on totaalinen farssi. Alumnilla on vähän arvoa, mut ei ollut iso hypää nyt tässä hommassa. Mulla on jo 1 tone, mutta se on parempi kokonaisuus, niin sillä saattaa ehkä olla enemmän arvoa. Niin otetaan se. Ja sitten 100 back opening on menossa viimeiseen pakkaan. Roinikkin taitaa olla pelaajat. Joo, se voi kyllä olla joo. Kyllähän tää niinku kasvattaa todella paljon mun koinisalkkua. Sitten viimeinen mahdollisuus oikeesti. Easy time. Easy time. Easy time. Easy time! It is. Nyt oikeesti. Nyt pitää osua. Ihan hetki, mä laitan täältä valmiiksi, jos osuu, niin. Ensimmäinen kierros. Hiljasta on. Easy time. Toinen kierros. Hiljasta. Easy time. Easy time. Easy time. Is it? It is. 4. Oh, come on! Tuo se Willie Stiles sieltä! Tuo se Willie Stiles sieltä! Come on! Nyt saa itkeä, nyt saa huutaa! Come on! William Nylander! Ai että! Ai että kun naukahti! Ai että kun naukahti! Kyllä se EA tietää, miten mun sydämeen pääsee. Ai että! No niin. Ai että! Ai että, 4. rundi vielä! Huhhuh. Terve! Nyt pitää katsoa, että mä oikeesti otan sen. Noniin, William Nylander tosta, noin. Ei vahingossakaan nyt oteta mitään muuta. Siis aivan käsittämätön, noniin. Ja jatkuu. Viimeinen kierros vielä. Grunwald. Miten on vaan 7-9? Aivan farssi toi overall. Okei. Sieltä ei tullut mitään, mutta mä oon tyytyväinen tähän. Siis William fucking Nylander. Ihan käsittämätön pulli. Paljonkohan täällä on arvoa? Varmaan aika kivasti. Toronto-pelaajat maksaa vielä vähän ekstraa sattuneesta syystä. On paras jengi. Fiilisjengi. Huhhuh, okei. Mitä chatti sanotte? Toi koko huntti tos mitä meni. Oliko se vörtti? Mä sain Nylanderin, paljon alumneja, Reinhardtin, Foxin, Thomasin. Oli se. Kyllä sieltä tuli tosi hyvin. Olihan tää nyt ihan niinku siis yö ja päivä verrattuna noihin mun edellisiin pakkoihin, mitä mä oon saanut. Nylander kyllä pelasti jo. Jos vika pakka olisi ollut farssi, niin sitten olisi voinut olla vähän farssi. Mä menen katsomaan näitä äijän hinnat saman tien. Ja sitten tulee kans isoja muutoksia jengille sitten. Mä en nyt vielä rupea rakentamaan sitä jengiä, mutta mä menen katsomaan nämä hinnat. Ja sitten tosiaan tiistaina, kun on ensimmäinen jakso itse asiassa rangaistusrulettia. Uutisessa, eli jokaisesta häviöstä tulee rangaistus, niin meillä on varmaan joukkueessa sit aika erilainen. Mun pitää nyt käyttää vähän aikaa tähän oikein ja miettiä silleen off-streamissa, että ketä mä haluan tonne jengiin.
Ihan jees, 50-50 oliko worthi. Niin, on toi siis ihan törkeästi rahaa. Don't do it at home. En suosittele kyllä ostamaan noita. Nylander 70 tonnia. Siis Nylanderin hinta on kyllä semmonen, että mä haluan käyttää tätä. Ja itse asiassa mä sanoin tämän ekaskin striimissä. Mä oon sopinut yhden katsojan kanssa, että mä ostan William Nylanderin. Hänellä on niinku William Nylanderin maila. Se on saanut sen MM-kisoista silloin, kun ne pelasi Tampereella. Niin. Mä ajattelin, että tohon setappiin se olisi jännä. Alright, Nylander on semmonen 70 tonnia. Mitäs Thomasiakin mä voisin periaatteessa käyttää. Siinäkin on mulle fiilistä. Ja mä saisin sen Florida Thomas Ottava kentän. Joka oli ihan hyvä. Miksi Faber on vaihtopakas? Halo? Mitä sä täällä teet? Okei. Okay. Joo, mä luulen, että mä pidän noin molemmat. Mut se oli yleensä maksamani win. Joo, totta kai. Oli hyvä, loistava kontsa. Reinhardt ja Thomas oli se 86 overall. Se on totta, mulla on toi Reinhardtikin. Se on totta. Menisikö nyt toi Foxi tonne? Joo, mä katon sen Foxin vielä. Voit sit myydä myöhemmin, kun hinnat nousee. Jep. Foxi on ehkä semmonen pelaaja, ketä mä haluan. Mä en oo ikinä oikein tykännyt Adam Foxesta NRissä. Eli mä luulen, että tohon kyllä saisi jonkun paremman sitten. Milloin seuraava live? Huomenna jatkuu, kello 3, Bia Pro. Ja sit tiistaina Hutti rangaistusruletti ja keskiviikkona franchise. Pittsburgh Penguinsin kanssa se lähtee sit siitä. Verrataan hintaa. 50 tonnia Foxista on todella hyvä, okei. Yllättävän halpa oli William Nylander. Mä jopa niinku yllätyin, kuinka halpa se oli loppujen lopuksi. 115 olisi Ristolaisen mailla. Mua ei kyllä Ristolaisen mailla kiinnostaa rehellisesti. Ristolaisen mailla, ei vitsi. Mut joo hei, mä jätän nyt striimin tähän. Te voitte kommenteissa vähän kertoa, että millaisen jengin te nyt rakentaisitte. Mä myyn vähän kortteja tästä näin. Tosiaan tiistaina tuutte sit näkee aivan uudenlaisen huttijengin. Ja mä tuun nyt rakentamaan niitä kemioita. Jonkunlainen ankkaketju jää. Ja mä tuun rakentaa tän Laine plus 2 Chicago-kenttää. Ja sitten mä tuun rakentaa tän, ihan varmasti mä tuun kanssa rakentaa ton Florida St. Louis Ottava kentän. Varmaan just Reinhardtin ja Thomasin avulla. Ehkä se Barkov nyt jää, koska se Thomas, sitä Reinhardtia ei ole pystynyt vaihtamaan. Alright, mutta mitä mä ostan tuolta marketista esimerkiksi? Täällähän on niinku, mulla tulee ihan sikana rahaakin olee, myy Foxin tosta. Tästä tulee tosi paljon juttuja nyt. Muuttuko franchise mode paljon? Franchise mode ei tullut kyllä mitään muutoksia, että se oli kyllä iso sääli. Mutta hei, ylipäätään nyt iso kiitos äijille tästä striimistä. Ihan uskomaton striimi. Kiitos jäseniksi liittymisistä, kiitos paljon donateista. Ihan niinku uskomaton tämmönen supportti ja vitsi millä niinku Fireilla on lähtenyt tää NR26 yleisesti käyntiin. Jatketaan samaa rataa. Eli tosiaan ensi viikolla jatkuu striimien parissa. Käytännössä joka päivä tulee varmaan ensi viikolla jotain. Varsinkin alkuviikosta tulee joka päivä striimiä. Mutta jes, ei mitään hei. Hyvää sunnuntaita kaikille ja seuraavaa kertaa.